Vanhan sanonnan mukaan kaikki tiet vievät Roomaan. Tämän iltainen tie vie kuitenkin meidät vain Amerikkaan. Erinomaisen mukavaa torstai-iltaa, rakkaat katsojat, ja tervetuloa Road American moottoriradalle seuraamaan aikamme simugladiaattoreiden taistelua. Kyseessä on Trellet.netin X-Trellet kausi numero 21 ja sen viides osakilpailu. Ja kuten todettua, tänään ovalin sijaan alla on moottorirata, jossa käännytään myös oikealle. Täällä selostamossa miehitys on hieman vaihtunut. Pääkommentaattorina tänään toimii allekirjoittanut, eli Parviaisen Kalle. Ohjaajana häärii tuttuun tapaan Iku Merikalla ja asiantuntemusta lähetykseen tuo Eero Husa Forslum. Husa, kyseessä on todellakin tämän kauden ainoa ei-ovaali. Minkälaisella areenalla tänään oikein ajetaankaan? Tänään ajetaan erittäin haastavalla. Mä jaksan aina toistaa tätä sanaa, muuten huomasin sen juuri. Mutta ajellaan Road Amerikassa ja roadiradaksi tällä autolla, niin renkaille varsinkin tosi kova rata. Eli se, kuka täällä osaa rengasta säästää, niin pääsee sitten tuossa kisassa kovaan. Rata itsessään niin koostuu muutamasta tosi pitkästä suorasta ja sen jälkeen tiukasta jarrusta, jotka tulee nyt olemaan ehkä niitä haastavimpia kohtia, varsinkin sitten kun otetaan toi startti, niin seurataan tiukkana, että mitä tapahtuu, kun tullaan tuonne Morainen-sweepin jälkeen vitosmutkaan. Jos hyvin menee, niin selvitään siitä ongelmitta, mutta sen aika näyttää. Katsotaan, kunhan aikaa jo alkaa, niin käydään varmaan jonkunnäköinen rataesittely läpi. Mutta kuten näkee, niin meillä on yhdistelmä pitkiä suoria ja äärimmäisen tiukkoja mutkia. Ei ole helppoa tällä rengastuksella ja tämän kyseisen auton jarruilla. Ei todellakaan. Radalla on tosiaankin pituutta se 6,4 kilometriä ja näillä autoilla ratakierroksessa menee yli tuollaista 2 minuuttia, joten vaikka kilpailussa on kierroksia yhteensä vain 27, niin pitkä kilpailu on silti tänään odotettavassa sekä sinne kotikatsomoihin että kuljettajille. Joo, varikkopysähdyksiä tullaan näkemään ehkä jopa pari. 3 sarjaa renkaita on. Kävin itsekin testikisan ajamassa, mutta enpä säilynyt kysyä tai tarkistaa, että kuinka monella stopilla tässä ollaan menemässä. Yksi stoppi nähdään varmasti, en tiedä tullaanko näkemään peräti 2 stoppia kuljettajilta. Ruudussa näkyy lyhyesti kertauksena, minkälainen formaatti tänään on siis alla aikaa, jossa ajetaan 2 kierrosta, eli todennäköisesti vain 1 kierros näiden renkaiden heikon kunnon takia, ja kilpailussa sitten yhteensä 27 kierrosta. Husa, kerro erittäin lyhyesti näistä käytössä olevissa autoista. Eli autohan on samalla moottorilla, perusmoottorilla, kuin toi NASCARin kuningasluokka, eli kuppiluokka, pienemmällä viritysasteella, mutta erittäin suuri huomio kaasuttimella vielä vuonna 2020. Eli aika huimaa työntötankomoottori kaasuttimella, näitä nyt ihan joka laitteessa enää ole. Kierrokset siellä vähän vajaassa 9 tonnissa ja on kyllä vaikuttavaa, kuinka pitkiä vetoja näillä moottorilla vedetään. Iso painava auto, 4-vaihteinen manuaalilaatikko, suorakytkylaatikko, eli riittää, että vähän nostetaan kaasulta, kun vaihetta vaihdetaan, ja huomattavan painava auto, eli 1650 kiloa pitää painaa kuljettajan kanssa. Jarrut ei ole mitkään kauhean isot, eli jarrutusmatkat näillä on todella pitkät tällä radalla. Se oli lyhyt, kiitos oikein paljon. Tässä todellakin taustalla pyörii tämän tällä hetkellä vielä harjoituksen loppu. 1,5 tuntia ajettu vapaita harjoituksia, kohta vuorossa 10 minuutin aikaa jo sessio sitten. Jos noita harjoittelun aikoja katsoo, niin J.J. Nylander siellä on kärjessä ajalla 2.087, hän on lähes sekunnin Jouko Leskelää edellä, eli voisi sanoa, että Nylanderissa kyllä ennakkosuosikkina lähtee kilpailuun, vai miten? Joo, itse mä ehkä asettaisin omaksi suosikiksi ton Jouko Leskelän, eli Nylander ihan selkeästi kyllä ollut kovimmassa vauhissa nämä kaikki harjoittelut, mutta tuntuu siltä, että Leskelä on äärimmäisen varma suorittaja ollut. Nylanderilla, että raakaa vauhtia on, mutta en tiedä, katsotaan miten se kisassa näkyy, eli ehkä vähän herkempi virheelle sitten kuitenkin kuin tuo Leskelä. Joo, ja todellakin ehkä ovaaleihin verrattuna mainittakoon se, että täällä ehkä aika, jolla tulee olemaan suurempi merkitys, mitä ovaalilla. Täällähän ei keltaisia lippuja tulla kilpailussa näkemään, joten yksikin pieni virhe saattaa maksaa hyvinkin paljon ajassa. Kyllä, ja ohittaminen pois lukien pitkät suorat, niin on vaikeeta, että
jos lähtee repimään taistelemaan sijoista, niin silloin rikkoo ne renkaat ja sitten taas kärsii toi kokonaisvauhti aika paljon. Et kisassa tullaan näkemään, että kierrosajat tipahtaa aika radikaalisti se muutaman kierroksen jälkeen. Tai siis kasvaa aika paljon sen jälkeen. Ohjaaja poimii sieltä Nylanderin lämmittelykierroksen kuviin. Harjoituksessa todettiin myös, että todella hitaasti täytyy ajaa tämä lämmittelykierros tässä ennen oikeaa aikaa ja vetoa, että nimenomaan renkaat kestävät sitten. Käsittääkseni ongelma on nimenomaan renkaiden ylilämpenemisessä, eikä niinkään siinä itse pinnan kulumisessa. Joo, kyllä. Eli lämpöä ottaa todella paljon, ja sitten kun se ylikuumenee, niin sitä ei riittävästi saa jäähtymään. Eli vaikka suorat on pitkiä, niin rengas ei vaan jäähdy riittävästi, ja sitten se on sellaista jatkuvaa liukastelua ton auton kanssa. Et paha tilanne on se ihan sama, polttaako ne etu- vai taka-akselilta. Et jos etuakselilta, niin ei taho kääntyä, ja taka-akselilta, niin on vaikea päästä mutkista ulos, kun auto tahtoo vaan sutia riippumatta siitä, mikä vaihde siellä tuvassa on. Joo, suorat ovat pitkiä, mutta jarrutusmatkat ovat vieläkin pidempiä. Katselin tuossa muutamia onboardeja esimerkiksi Indycareista, niin huomattavasti nopeammin semmoiset kevyemmät ja tehokkaammat autot pysähtyvät kuin tällaiset hirvittävät pulkat. Siellä Nylander ajelee radan puolivälimaisemia tämän pienen nyppylän ylitse mutka numero 6. Radallahan yhteensä 14 mutkaa, hieman laskutavasta riippuen esimerkiksi. Jos näin eurooppalaista kautta suomalaista vinkkelistä katsoo, niin radan kaksi ensimmäistä mutkahan ovat 90, mutta jenkkiformaatissa on siinä pikkuinen kinkki välissä, niin se on nimetty sitten kakkosmutkaksi. Joo, ja toinen huomattavaa, että nelosmutkaan tuolla on pitkä takasuora, niin sitä ei edes juurikaan varsinkaan kuljettajana huomaa, että tie kääntyy, mutta nelosmutkaksi nimetty kuitenkin. Tullaan käymään noita mutkia vielä pikkasen tarkemmin läpi, kunhan tuosta päästään itse sille nopeelle kierrokselle, niin siinä voi samalla hieman sitten luetella, että missä mennään ja miten mennään. Jonkin verranhan tuuraus-kuskeakin täällä on, eli normaalista vali lineupista poikkeava, esimerkiksi Operation 2020. Siellä Henri Rampanen on tuuraamassa Antti Terhoa. Ja ehkä näin selostuskopin vinkkelistä, niin YMCA eSportsilla Teijo Räisänen on poissa, mutta sitten taas Raven Simracingillä on toinen Räisänen, eli Olavi Räisänen, tullut tuuraamaan Joni Rossista, eli kyllä näitä Räisäsiä riittää tässäkin kilpailussa. Kyllä vaan, ja luottokuskejahan meillä on vanhat tutut Aleksi Uusi-Jaakkola ja Hannu Etupautta, mutta nyt vähän nopeusero päinvastainen kuin mitä ajattelin, että oltaisiin roadilla nähty, eli oletin, että siellä olisi Uusi-Jaakkola harjoituksissa mennyt kovempaa. Ja niinhän se menikin, koska katsoin väärin noita kierrosaikoja. No, katsopas Husaa nyt, miten toi Nylander ajaa. Eli rataesittely ja aika on jo kierros samalla. Eli tullaan tuonne pääsuoralle ja myös tällä nopealla kierroksella on tärkeää, että saadaan mahdollisimman paljon vauhtia tuohon suoralle. Tästä saadaan kerättyä sitä vauhtia sinne ensimmäiseen jarrutuspaikkaan. Jarrutus alkaa sen verran aikaisin, että voi olla vaikea löytää tuosta se oikea jarrutuspaikka. Ja Nylander jättää yllättävän myöhäiseksi nuo jarrut tuossa paikassa. Tullaan tänne radan kolmosmutkaan. Tässä on tärkeä varoa, ettei tule liikaa vauhtia tuohon, eli jos se valuu pitkäksi se mutka, niin ei taas saada kunnolla exittiä tuonne takasuoralle. Mennään sillan ali, tässä on tämä niin sanottu nelosmutka, ja tullaan yhteen radan vaikeimmista paikoista, eli tuonne vitosmutkaan. Vitosmutkan jarrut, helppo vetää pitkäksi, vaikea alamäkijarrutus. Kuten nähdään, niin otetaan tuolta pitkältä kanttari, yli haetaan linjaa, ja pyritään pitämään mutka hyvänä. Sisäkanttari on paha, jos siihen ajaa, niin se heittää ton auton perän irti. Tullaan kutosmutkaan ja tässä kans se, että ei saa leikata liikaa. Yritetään ajaa tuolta kanttarin päältä, mutta varotaan sitä, että se auto lähtee irti. Tullaan taas tiukat jarrut ton Harry Downs suoran jälkeen. Ja tullaan tän jälkeen karuselliin, joka on tää radan pisin, todella pitkä oikeelle taittuva mutka. Varsinkin kuluneilla renkailla niin on vaikea pitää se auto siinä niin, ettei lähde esimerkiksi perä irti. Sen jälkeen tullaan kohti kinkkiä.
kinkistä tärkeää, että saadaan pidettyä hyvin se vauhti, taas varotaan sitä kanttaria, ettei se auto irtoa sieltä. Yritetään mahdollisimman paljon säilyttää vauhtia ja lähestytään kohti tuota Kanada-corneria. Taas vaikeat jarrut. Tässä ollaan nähty harjoitusten aikana, että todella moni on, varsinkin kun ollaan ajettu kilpaa, niin vetänyt tuon jarrun pitkäksi ja päätynyt parkkiin tuonne Kanada-cornerin hiekoille. Tullaan radan viimeiseen mutkaan, taas tärkeää se, että saadaan mahdollisimman paljon säilytettyä sitä vauhtia tuonne suoralle. Hyvä eksitti, katsotaan mihin toi Nylanderin aika riittää. Tässä tullaan näkemään kisan aikana ohituksia varmasti tässä pääsuoralla. Ja Nylanderin aikahan riittää tässä vaiheessa kärkeen ajalla 2.091, eli yli puoli sekuntia hitaampi mitä harjoituksessa. Toisena Haaker ajalla 2.096. Saa nähdä, riittääkö kärkeä. Rata oli putsattu kumista aikaa jo, eli se pikkasen hitaampi oli. Mutta mitäs meillä radan lämmöt saa? Meidän radan lämpötila tällä hetkellä 37 astetta. Kyllä mä uskoisin, että joku vielä kovempaa ajaa. Joo, ainakin mahdollisuuksia antaa Nylander nyt vastustajilleen. Siellä on esimerkiksi Aleksi Uusi-Jaakkola. Onko hän jo kierroksella vai kohta aloittamassa vasta omaansa? Aleksi Elomaan. Hypätäänpä Elomaan kyytiin ja katsotaan, mihinkä aikaan hän yltää. Elomaa tulossa kans juuri tonne karuselli-corneriin. Pitää ton tiukasti sisällinen, antaa vähän valu ulos. Tässäkin pikkasen ulkolinjalta saa taittumaan sisään, niin saa silloin hyvin vauhtia kohti tota kinkkiä. Tällä autolla, monella autolla kinkki menee nostamatta. Tällä joudutaan pikkasen nostamaan, että saadaan se auto taittumaan sen mutkan läpi. Katsotaan, meneekö Kanada Cornerin jarrut hyvin. Näyttää menevän, pikkasen perä hakee, vaikee säätää jarrubalanssi tässä sellaiseksi, että se ei ala pompottaa se perä tai mene perälukkoon. Yritetään maksimoida se jarruteho noihin mutkiin. Varsinkin sitten kun renkaat kuluu, niin alkaa herkästi pompottaa perää ja sitten menee se mutka entry vaikeaksi sitä myötä. Sessiota jäljellä vielä 2 minuuttia ja 14 kuljettajaa taitaa olla vielä ilman aikaa. Katsotaan, minkä Elomaa yltää. Ja kärkeen. Komea kierros häneltä. Kyllä, erittäin hyvä aika. Mä uskoisin, että muutama kierros tuonne 208 puolelle saataan. Katsotaan, missä meillä menee Jouko Leskelä, onko vielä ajanut kierrosta. Ei ole Leskelä vielä ajanut. Joo, ja hypättiin tuosta katsomaan Leskelän kierrosta, eli oli tää oma ennakkosuosikki ja aika luusesti menee ton karusellin mutkaan, eli näytti siltä, että auto jo vähän meinaa irtoa sladiin. Eli ainakin yritystä on riittävästi. Niin, sitä aikoissa pitääkin olla. Joo, nyt ei tarvi säästellä rengasta niinku kisassa, eli otetaan se kaikki irti, mitä sieltä löytyy yhden kierroksen ajan. Kamera seuraa tosinkin Jouko Leskelän aikakierrosta tällä hetkellä samaan aikaan, kun Aleksi Uusi-Jaakkola saa kierroksensa maaliin ja hän tulee sijalle 4 lähes sekunnin kärkeä perässä. Katsotaan, mihin Leskelän kierros riittää. Mä uskoisin, että sieltä 208 tulee. Ei aivan. Aika jää tuonne 9.3. Kyllä jää, eli sinne Nylanderin taakse. Mietin, että onko sit oikeesti niin, että tää sää on liukkaampi kuin ajattelin. Mut näin mä Elomaalla ainakin riitti vauhtia sinne tonne 208 siitä huolimatta. Voi se olla, että aika, jos vain tulee paineita sen verran enempi, ja tämä rata on, kuten on mainittu, niin se on pitkä. Siellä yksi pienikin virhe maksaa aika paljon. Kyllä, ja niitä virheitä tulee aika herkästi, ja tosiaan se on paha. Jokainen suoraan äärimmäisen tärkeä. Jos yhtä auto alkaa luistelemaan, niin melkein siinä heti muutaman kympän häviää. Respect.
Näin on aika jo saatu taputeltua nelikuljettaja siellä jäi ilman aikaa lopulta. Tässä saadaan sitten lähtöruudukko ruutuun. Paalupaikalta siis Aleksi Elomaa ajalla 2.086. Toisena Nylander lähes puoli sekuntia Elomaata perässä. Sitten Leskelä, Haakner, Uusi Jaakkola, Pihlaja, Korpi, Kokko, Salmeen ja Teemu Toikka muodostavat top 10. Top 10 jatkaa sitten sieltä 11 Kim Eriksson, siellä 12 Olavi Räisänen, Jakke Lithunder, Hannu Etupaltta vasta siellä 14, Esa Lempinen, Henri Maikkula, Jussi Koukku, Antti Tuominen, Joonas Sauvulla ja Jari Luomajoki sieltä 20. Ja sitten eteenpäin, Sebastian Lindqvist, joka on pisteessä, onko hän nyt top 10 kuitenkin yllättävän huono aika jo, eli sieltä 21, Jarno Ketola siellä 22, siitä eteenpäin Mika Takala, Heikki Mehtänen, Marko Kela, Miika Ihalainen, Jani Ryhänen, Ville Korhonen vasta siellä 28, ennen Petri Tiaista ja Samu Joutsia. Sitten sieltä 31, Petteri Suomalainen, sen jälkeen Henri Rampanen, Joni Rantanen, Jarkko Sihvola, Jesper Räisänen, Joni Honkanen ja Joonas Koivisto. Ja tästä neljä viimeistä kuljettajaa, niin ei ajanut aika-ajoissa aika-ajoa ollenkaan. Voi olla, että halusivat aloittaa sieltä gridin perältä. Autot on ryhmittynyt jo tuonne lähtöruudukkoon ja lähtevät kohta tuosta ajelemaan tuollaiseen tyylikkään pikapin perässä. Ja miksi ihmeessä me näin lähdetään? Hyvä kysymys. Joo, kyseessähän on siis lämmittelykierros, eli ajellaan yksi kierros hitaasti ton rekan perässä. Ja sitten kun rekka kurvaa tai auto kurvaa tuolta edestä sisään, niin sen jälkeen otellaan vihreää lippua ja sitten lähdetään menemään ylämäkeen ja kohti ensimmäistä mutkaa. Joo, ja tässä otetaan nyt aika pitkä toi lämmittelykierros, eli monesti roadiradalla ajetaan vaan esimerkiksi puoli kierrosta, mutta tällä radalla toi lämpärikierros, jos on lyhyt, se on sen verran lyhyt, että kun on tällainen iso gridi, niin on vaikea pitää toi gridi tiiviinä, että kaikki pääsee lähteä kunnolla. Niin tämä on kuljettajille pikkasen turvallisempi tapa. Pienemmällä todennäköisyydellä saadaan kolariaikaa siinä lähdön yhteydessä. Joo, todennäköisyys voi olla pienempi, mutta katsotaan nyt kuitenkin. Joo, tuossa ainakin harjoitusten aikaan niin osoittautuu aika haastaviksi nämä lähdöt. Ja nyt kun meillä on hyvin aikaa, niin voisitko Kalle käydä läpi ton että miten me suoritetaan se lähtö tässä kilpailussa? Lähtöhän tapahtuu sitten, että todellakin ajellaan tuon pace trackin perässä tuonne noin ehkä mutkan 12-13 tietämille. Sitten pace track kurvaa pois radalta ja sen jälkeen ensimmäisen oleva auto jää odottelemaan sitä, että missä vaiheessa lähdetään liikkeelle. Ja jos en nyt aivan väärin muista, niin saa lähteä ennen vihreää lippua jo. Ja tuon toisena olevassa jonossahan ei saa lähteä ohittamaan ensimmäisenä olevaa, jos on aivan väärin muista. Kyllä, eli vasta maaliviivan jälkeen saa mennä siitä edellä ajavasta autosta ohi. Toki tietenkin, jos jonkinlaista kolaria tai muuta sattuu, niin sitten saa mennä ohitse. Kyllä, ja se, että jos tässä tapahtuu jotain, niin se aiheuttaa, se on oma haasteensa kuljettajille, että miten toimia siinä tilanteessa, että ajaako ohi vai pitääkö paikkansa, niin se myös joskus aiheuttaa vähän tilanteita. Tässä kun lämmittelykierros on käynnissä, niin otetaanpa pikakertauksena vielä kuljettajien pistetilanne, eli kärjessään on Teemu Toikka, hän on voittanut 3 kilpailua tällä kaudella, yhdessä siis 4 lähtöä on ajettu, pistetä hänellä 158, Joni Haakner siinä parinkymmenen pisteen takaa jo asemassa toisena ennen Rauno Kokkoa ja Henry Salmeen. Viidentenä on Joonas Savula ennen Hannu Etupalttaa ja Aleksi Elomaata. Ja top 10 muodostavat vielä Jouko Leskelä, Petri Tiainen sekä Kim Eriksson. Tällä hetkellä siis pistetilanteessa oikeastaan Toikka on jonkinlaisella karkumatkalla, mutta hän nyt ei, että hänen etumatkansa ehkä tänään otetaan hieman kiinni. Joo, ja voi olla, että kisa on haastava myöskin Etupaltalle tuossa. Valitteli, että oli vähän flunssainen ja ilmeisesti ollut kipeänä. Katsotaan, miten riittää kestävyys tällaiseen pitkän roadikisan alla sitten. Kannattaa myös tosiaan muistaa tuon pistelaskujärjestelmän erikoisuus, eli yksi niin sanottu droppiviikkohan tässä on, eli kaudella ajataan 9 kilpailua ja 8 parasta tulosta lasketaan sitten pisteisiin, eli
Monelle kuljettajalle tämä roadikisa nimenomaan saattaa olla sellainen, joka sitten tiputetaan pois pisteistä lopulta. Kyllä, en tiedä vaikuttaako siihen, että ottaako jotkut tämän vähän niin sanotusti irrotteluna. Toki osa kuljettajista on jo ottanut hieman huonomman tuloksen tässä alkukauden aikana, joten sinänsä ei enää ole varaa irrotella kovinkaan paljon. Kyllä. Letka on saavuttanut jo Kanadakorenin ja Bill Mitchell-Bendin eli mutkan numero 13. Racetrack alkaa hiljalleen kiihdyttelemään poistosta letkan edestä ja kaikki alkaa olemaan valmista. Hartialukko 110 on alkamassa. Näkyy, että Elomaa jättää selkeän eron tuohon pacecariin, eli varmaan haluaa ottaa mahdollisimman hyvän exitin tuonne suoralle, jättää sen letkan sinne taakse. Eli saa lähteä, kunhan tuo pikappi on tuonne varikolle ajanut. Pikappi on varikolla, Elomaa vie johtoa, vie letkaa tässä jyrkkä ylämäki. Hän ei varmaan halua lähteä tuon ylämäen aikana, vaan heti tämän nyppylän jälkeen. Odottaa vielä, ja nyt vihreä lippu heiluu, ja siitä lähdetään kiihdyttämään. Joo, ja itse asiassa muistin just, että starttisääntöhän itse asiassa oli, oli aikaisemmin startissa se, että saa lähteä vasta vihreällä. Mutta me oltiin tässä nyt ihan ovaali hengessä ja ei muistettu, että ovaalillakin se lähtö otetaan aina vasta eka lähtö vihreän lipuvalla. Nätissä parjonnossa tullaan ensimmäisen mutkaan. Ja siellä taaempana. Ja pikkasen tapahtuu, mutta seurataan silti, mitä kärki menee. Eli siellä yksi auto ajoi hiekoille tuossa ekassa mutkassa, mutta ei mitään sen isompaa katastrofia ainakaan tapahtu. Siellä on Henri Salmeen liukastelee siellä tosi pahasti, mutta saa pidettyä auton tiellä. Nylander tosiaankin kuittasi Elomaan tuossa startissa, muuten letka menee hyvin tasaisena. Pahimmilla kolareita vältytään, joten ainakaan vielä ei letka repiä kovin pahasti. Ja siellä nyt Dani Korpi on vähän vaikeuksissa. Vaikeuksissa, eli meinas auto tuossa luistella ja mä luulen, että Rauno Kokko sieltä, jos vaan paikka tulee, niin yrittää kyllä ohi. Joo, mielenkiintoista nähdä, kenenkä renkaat tässä ensimmäisenä pettävät alta sitten. Sella sanoi, että suurin ero tullaan näkemään tuossa renkaiden kanssa varmaan sen ensimmäisen 2-3 kierroksen jälkeen. Ja ne, ketkä on repinyt liikaa, niin heillä ne kierrosajat sitten romahtaa pahite. Toki niin kuin harjoituskilpailussa nähtiin, niin Ylaren siellä kärjessä meni. Ja vaikka hän repikin, niin hän silti oli nopein kuljettaja, että hän ajoi hyvin suoraan näistä mutkista, jolloin se ei juurikaan sladittanut autoaan. Joo, ja siellä Elomaa ei kyllä yhtään anna tota väliä, eli pitää ja yrittää saada tuon ykkösijan sijan takaisin. Katsotaan, lähteekö yrittämään. En usko, että vielä jarruihin lähtisi, mutta ehkä takasuoralla koettaa päästä Nylanderista ohi, jos vaan mahdollista. Ja todella vähän näistä autoista tulee minkälaista imuapua, että vaikka ovaalilla aerodynamiikan merkitys on todella suuri, niin tämmöisellä perinteisellä moottoriradalla, niin Vaikka nämä autot eivät kovin aerodynaamisia olekaan, niin silti imuapusta ei ole juurikaan hyötyä. Mä luulen, että ei kyllä ole mahdollisuutta nyt kuittaa ainakaan tonne jarruihin, eli sen verran hyvän exitin Nylander sai tuolta mutkasta ulos. Katsotaan, onko siellä taaempana jotain. Ei taida tulla taistelupareja vielä tässä suoralla tätä meidän kärkitaistelua lukuun ottamatta. No, kilpailu on pitkä, 27 kierrosta, voi olla ehkä järkevämpää tässä vaiheessa vähän kyttäillä. Joo, siellä taaempana Petteri Suomalainen ja Ville Korhonen taisteli sijoista, mutta ei ihan tullut ohituspaikkaa tuohon jarruihin kuitenkaan. Nyt näyttää siltä, että Korhonen sai vähän kirittyä jarrujen jälkeen eroa. Siellä on näköjään
kuvissa Hannu etupalten auto hieman ottanut osumaan, siinä on joku tuupannut hänen peräänsä, etupaltta tällä hetkellä sijalla 13. Etupaltta tuolla oranssilla autolla on Räisäsen perässä. Siinä on myöskin Esa Lempinen mukana tässä heidän takanaan ja yrittää päästä tossa sitten Lidhunderista ohi. Ja näytti siltä, että Lidhunder sai taas pääs paremmin tuolta mutkasta ylös, niin ei kyllä tuu Lempiselle tässä vielä paikkaa yrittää ohitusta. Siellä sitten edempänä itse asiassa Teemu Toikka ja Rauno Kokko taistelee, ja mä luulen, että Toikka lähtee yrittämään ohi tonne jarruihin. Siinä edellä taas Aleksi Uusi-Jakkola käy myös taistelua Antti Pihlajan kanssa. Kyseessä sijat 5 ja 6. Pihlaja tulee sieltä, mutta hän saa jotenkin vielä pysäytettyä tuon autossa tuohon viidentä putkaan ja menee Uusi-Jakkolasta. Ja siinä Dani Korpi riittyy mukaan taisteluun. Nyt on kyllä Pihlaja ajaa pitkäksi. Hän pääsi juuri Uusi-Jakkolasta ohitse ja sitten menee pipariksi, menettää monta sijoitusta. Kyllä näytti myös Uusi-Jakkolan meno vaikealta, eli nyt alkaa kyllä renkaat kulumaan. Katsotaan onko Korpi sitten ajanut tuossa paremmin. Paremmin ainakin näyttää siltä, että saisi pidettyä ton ajon pikkasen rauhallisempana. Ja siellä taaempana sitten Teemu Toikka ja Rauno Kokko jatkaa tuota taistelua. Ja kyllä mä uskoisin, että kohta Toikka Kokosta menee uudelleen. Joo, onkohan siinä Toikka jo jossain vaiheessa Kokon perää hieman töksäätänyt. Siellä näyttää nimittäin Kokonkin auto olevan hieman ottanut vauriota. Näin Toikka siirtyy sisällilleen Kanada Corneliin. Ja varmaankin ohittaa jarrutuksessa, kyllä, siirtyy sisällilleen ja menee ohitse, mutta jarruttaako liian myöhään? Kyllä jarruttaa, menee sinne pitkälle nurmikolle, hietikolle asti. Joo, siinä kävi se, mitä ollaan monesti harjoituskisassa nähty, että Kanada Cornerin jarrut pitkäksi ja ei onneksi seinään asti osunut, eli pystyy kuitenkin kilpailua jatkamaan. Joo, eikä mennyt Kanadalla sitosta nimittäin. Jos jatkaa suoraan pohjoissa, niin todellakin päätyy tuonne Kanadan puolelle. Toki siinä on aika monta sataa kilometriä kautta mailia välissä. Katsotaan tuossa, mitä on Joonas Sauvolalle käynyt, eli hän oli myöskin hieman vaikeuksissa. Karusellista tullaan tuonne kinkkiin ja Sauvola. Joo, Mika Takala on hänelle vähän sitä vauhtia. Joo, eli Kanada Cornerissa taas. Siellä sattuu ja tapahtuu. No ja nyt on saatu tänne studioonkin asti toi lähetyskuva, eli vähän on ongelmia täällä päässä, ettei toi lähetyskuva tavallaan näky. Ei se mitään teknistä ongelmaa on tehty voitettavaksi. Nyt kun katsoo live-timingia, niin kärki kolmikko eli Nylander, Elomaa ja Leskela on selkeästi erottautunut omaksi joukokseen. Ennen oleva Hartner on tippunut heistä jo 3,5 sekunnin päähän. Kyllä, siellä etupalttaja Olavi Räisänen vaihtoi sijoituksia, eli etupaltta tuli Räisäsestä ohi, jos en ihan väärin nähnyt tuota tilannetta. Joo, Hannukin siellä 12 tällä hetkellä, siis pitkä matka tuonne kärkeen, hän on Nylanderia jo 13 sekuntia perässä. Katsotaan, saataisiko me vähän kierrosaikoja ruutuun, niin katsotaan vähän, miten noi tuosta on asettunut, kun on muutama kierros saatu alle. Ja siellä on, kuten näkyy, niin aika rajut on erot tuossa top 5 jälkeen, eli on kyllä selkeästi kaikilla nopeus tippunut, mutta Nylander, Elomaa, Leskelä, niin 2.11 vielä, vaikka 4 kierrosta takana, niin aika huimaa kyytiä kyllä mennään.
Joo, järkyttävät erot, jos tuossa muutama kilpailu sitten ovaalilla oltiin tuhannesosista taistelemassa, niin täällä sitten onkin yhtäkkiä lähes sekuntien ero näissä kierrosajoissa. Kyllä huomaa heti, että tuossa missä ollaan eniten taisteltu, no yllättävää, että kärjessä noinkin kovaa vielä mennään, onhan sielläkin sijoituksista taisteltu, mutta missä nuo kovimmat väännöt on tehty, niin kyllä siellä vaan aika rajusti kierrosajat kasvaa koko ajan. Joo, kärjessä näyttää vähän siltä, että Elomaa hieman ehkä pumppaa tässä edes taas, että hän on välillä aivan tuolla Nylanderin perässä ja sitten taas välillä Leskelä on hieman lähempänä Elomaata. Se voi tarkoittaa sitä, että Leskelä tulee Elomaasta muutaman kierroksen sisällä menemään ohi, jos ei pysty noita renkaita pitämään kunnossa. Hyvin leveällä linjalla siitä sekä, Elomaa ottaa hyvin leveällä linjan tuonne viidenteen mutkaan, mutta Leskelä ei pysty sitä tilannetta käyttämään hyödykseen. Ja nyt on hyvä seurata, kunhan päästään tuonne karuselliin asti, että minkälaisella linjalla ajaa Leskelä versus Elomaa. Meneekö molemmat sitä sisälinjaa vähän valuttaa ulos vai onko siinä sitten ero? Leskelä saa mielestäni pidettää ainakin tuossa mutkan alkuvaiheessa huomattavasti tiukemman linjan, mutta sitten taas Elomaa keskittyy ehkä enemmän tuohon ulostuloon ja saa sitten launchattua paremmin tuonne takasuoralle ja täten suojeltua sijoitustaan. Kyllä joo, kyllä se selkeä ero oli ja huomasi, että vähän tota eroa syntyikin. Mutta tuntuu sitten taas, no Elomaa vähän luistelee siinä tota Kanada Corneri exitissä ja siinä se ero sitten sulikin ja Leskelä pääsee taas lähemmälle. Kyllä tätä menee Elomaa, renkaat tulee lämpenemään niin paljon, että ei pysty kyllä pitämään tuota sijoitustaan. Siellä neljä oleva Juni Haakner ajoi edellisellä kierroksella ajan 2.14, eli varsin huonon kierrosajan. Pitääpä seurata, että mikä on sitten tämän kierroksen kierrosaika, onko hänen renkaansa mahdollisesti jo loppuneet. Joo, Haakner tuossa valitteli ainakin harjoituskilpailussa, että on vaikea pitää renkaat hyvänä ja tunnettukin aika aggressiivisesta ajotyylistä, niin ilmeisesti takarenkaat tahtoo lämmetä kovasti. Joo, 13.8 voi tuo kierrosaika, eli muutaman kymmenyksen vain nopeampi, eli kyllä siellä renkaat alkavat Haaknerilla loppua. Ja takasuoralle tullessa taas Elomaa luisteli tosi pahasti, mutta ei ollut kuitenkaan Leskelälle paikkaa vielä tuonne suoran päähän. Ja siellä kuvissa lähtiin Rantanen Joutsi parivaljakko, jossa sija tehti vaihtuu juuri ennen kuin kuntosta päästiin mukaan seuraamaan taistelua. Elikkä Rantanen tuli Samu Joutsista ohi. Siellä Henri Maikkula ja Mika Takala taistelee sijoituksista ja aika liukkaan näköistä menoa. Takala päästöstä pikkasen paremmin ajamaan tuon mutkan läpi. Joo, näyttää kovasti sieltä, että Maikkula menee sisäkautta ohi, mutta ilmeisesti renkaat eivät enää riitä siihen, että pystyy ottamaan noin tiukan linjan tuonne viidenteen mutkaan. Siinä sitten Takala ajaa pitkäksi ja näin sitten Maikkula pääsee kuittaamaan samaan kuin Mehtänen sitä. Eli Takala menettää kaksi sijoitusta. Ja Mehtänen nyt aivan kiinni Maikkulassa, mutta vaikeen näköistä on, eli vähän näytti siltä, että meni leveäksi tuossa karusellissa, eli ei ole helpon näköistä ajamista, mutta aivan jatkaa siinä Maikkulan perässä ja hakee koko ajan ohituspaikkaa. Nyt oikeasti katsoa, että onhan tämä varmasti vasta kuudes kerros tällä hetkellä menossa, ja kyllä, sen verran liukasta nimittäin on tämä meno. Ajaa, nyt Mehtäsellä auto lähti juuri kun lähti kuvista pois, niin lähti auto aika pahasti irti ja menetti siinä sen ohituspaikan sitten sitä myötä. Eli aika liukkaan näköistä menoa Mehtäsellä.
Ja siellä nyt Mika Takala sitten kiriton välin kiinni. Katsotaan, miten ne suoriutuu tuosta ensimmäisestä mutkasta. Jos jatkuu luistelu noin pahana Mehtäsellä ja Takala saa auton pidettyä ruodussa, niin voi olla, että nähdään tuossa parivaljakossa kohta se ohitus. Mutta ei kyllä molemmilla näyttää olevan vähän ongelmia ton kanssa. Että se on tosi liukas se auto ajaa ja Takalalla pikkasen vahinkoakin siinä keulassa sen Kanada-kornerin pienen osuman jäljellä. Kyllä kovasti näyttää siltä, että kaikilla on vaikeuksia ajaa, paitsi että tuo kärpi kolmikolla Nylander Elomaa Leskelä. Muistutuksena tosiaankin katsojille ja myös tälle koppiin, että kilpailussa on käytössä kolme rengassarjaa, eli teoriassa se kahden pysähdyksen strategia on mahdollinen, mutta taas bensatankin suhteen niin riittää, että pysähtyy kerran kilpailussa, eli tuossa puolivälissä suurin piirtein, joten jos yrittää kahta stoppia, niin kohta puoliin ruvetaan ehkä näkemään varikokäyntiä, jos taas mennään yhdellä, niin sitten mennään vielä pitkä matka. Joo, siellä nyt on tällainen Teemu Toikka, Kim Eriksson, Antti Pihla ja Henri Salmeen. Ja taisi siinä olla vielä Rauno Kokkokin edessä, niin aika tiivis pakka. Varmasti nähdään tässä kohta jonkunnäköisiä tilanteita. Tuntuisi siinä, että Kokko vähän vaikeuksissa tässä leikkan edessä ja muilla olisi tuota vauhtia nyt sitten pikkasen enemmän. Vauhtia on, mutta onko pitoa riittävästi? Ei ainakaan tähän Kanada-korreriin kukaan lähde keulaa tunkemaan sinne sisäpuolelle. Joo, siellä Kokko pikkasen keulilla näytti vähän ajautuvan pitkäksi, mutta saa pidettyä ton paikkaansa. Kyllä mä luulen, että siellä kohta sijoja ainakin ton letkan kärjessä vaihdetaan. Toikkahan tässä takana nautiskelee ja todennäköisesti odottaa vaan, että pääsee kuittaamaan siitä edellä ajavia kuljettajia. Toikka ainakin saa hyvän ulos, kun viimeistä mutkasta katselee sinne Erikssonin perävaloihin, mutta ei lähde ensimmäiseen mutkaan ohitse. Mutta yrittääkö sitten ensimmäisen mutkan ulos tulossa? Ei riitä oikein siinäkään vielä yritys. Toki Eriksson luistelee sen verran, että nyt Toikka varmaan pääsee tänne takasuoralle sitten hieman paremmin. No ei se etu pysähty tuohon Erikssonin takapuskuriin, eli oli niinkin hyvä eksitti, että ei ehtinyt rinnalle mennä, joutui nostamaan ja meni sitten se etu siinä. Vähän liiankin hyvä. Ja siellä nyt edessä Kokko vaikeuksissa, eli tahtoo valua pitkäksi tuosta mutkasta ja ei ihan vielä Salmeen saanut tuota käytettyä ohitukseen tuota pientä mukaan. Nyt tulee Toikka Erikssonista ohi. Ja aika helponoloisesti otti ton paikkansa. Joo, voisit tosiaankin veikata, että Toikka menee tästä lopulta koko letkasta ohitse, jos hän tämmöistä vauhtia saa pidettyä päällä. Joo, ja nyt siinä on Kokko tosi pahoissa vaikeuksissa karusellin mutkassa. On ihan selkeästi nyt hitain kuski tässä junassa ja Salmeen vaan yrittää löytää ohituspaikkaa. Eli ongelma lienee nyt vähän se, että muuten on vähän vaikeuksissa, mutta sitten kun saa hyvä teksti pitkälle suoralle, niin ei siinä oikein takana tuleva pääse saa kerättyä vauhtia riittävästi ohitukseen. Katsotaan, nähdäänkö Kanada cornerissa taas ohitusyritys. Jarrutusmatka on pitkä kuin nälkävuosi, mutta se ei riitä kuitenkaan näillä autoilla tai renkailla siltikään ohitukseen. Ja taas oli Toikalla sellainen tilanne, että edessä ajava vähän hidastaa ja ei vaan niin kuin, vaikka ajaa mutkan hyvin, niin joutuu siinä exitissä nostelemaan. Joo, ja pito ei taas riitä siihen, että voi siinä vaiheessa korjata ja ottaa vähän erilaista ajolinjaa. No nyt Toikka saa hyvät runit tuosta viimeisestä mutkasta ja varmasti yrittää pihlaajasta tuohon ensimmäiseen mutkaan ohi. Taitaa ohitus tapahtua jo pääsuoran aikana, katsotaan. Toikka siellä menee muutama kilometri kovempaa tähän suoralle. Maaliviivan ylitse, varikon ulostulon ohitse, Toikka sisäpuolella ja jarruttaa komeasti ohitse. Ja myös Kim Eriksson siinä näyttää kuittaavan. Näin Pihlaja menettää kaksi sijoitusta ja tippuu tämän letkan viimeiseksi. Toki sinne taaksepäin Hannu etupalttaan on 3,5 sekuntia lähes, joten nyt Pihlaja voi sitten hetken aikaa keräällä kampiaan ja saada taas rytmistä kiinni. Saas nähdäänkö Salmeenilta siinä hitaissa mutkissa tai sillan alla ohitusyritys, koska nyt on ollut Kokko joka kierros tosi pahoissa vaikeuksissa tämän hitaan mutkan kanssa. Ja
Pihalle yrittikin sitten takaisin ulkokautta Erikssonin ohitse, mutta ei onnistu ja joutuu pitämään sijoituksensa. Edellä Kokko luistelee kovasti, mutta pysyy letkan kärjessä. Joo, nyt siinä itse asiassa Salmeen ja Toikka taistelee niin kovasti sijoituksesta, että Kokko pääsee vähän karkaamaan. Siinä välin kärjessä on muuten tapahtunut jotain, mitä Leskelän ohittanut Elomaan. Kelaan nyt täällä omassa kopissa, niin ohitusta itse asiassa Elomaa oli siinä Nylanderin perässä ja jarrutti sitten hieman liian myöhään tuohon pitoismutkaan ja sitten Leskelä kuttasi hänen ohitseen. Tiukka taistelu tässä kärkikymmenikön tietämillä jatkuu. Toikka on siellä noussut jo siellä 8 aivan Salmenin perään. Kokko ja Eriksson vääntävät siinä pienemmistä sijoista sitten perässä. Ja tosiaan... Kyllä, eli niin kuin siinä vähän epäiltiin, että hitaalla osuudella mentäisi Kokosta ohi, niin siinä Toikka ja Salmeen sitten karusellissa kuittas ulkokautta ja nyt tämän jälkeen sitten vielä Kim Eriksson on nyt siinä Rauno Kokon perässä. Varmaan päästään uusinnan jälkeen siihen. Ja Eriksson ei enää ole Kokon perässä. Hän menee tuon ensimmäisen mutkaan sisäkautta ohitse Kokosta. Kyllä, pienen osuman myötä. Eli käytti kyllä kaiken tilaa ja vähän enemmänkin, mutta hienosti tultiin T1 ohi. Ja nyt on sitten vaikeuksissa taas T3, eli se meni siinä se etu. Eli hyvin vaikeeta, niin kuin kuvista näkyy. Et jos yhtään tulee liikaa vauhtia mutkaan sisään, niin se menee sitten heti pitkäksi ja sillä ei oikein mitään maa. Sitten Toikka ja Salmeen taistelee siellä suoran päästä. Molemmat antavat todella paljon toisilleen tilaa. Toikka siinä ulkopuolella, Salmeen sisäpuolella. Siirrytään tämän nyppylän ylitse sillan alitse ja Toikka nappaa sijoituksen. Nousee 8. Ja Eriksson kuittaa siinä Pihlajan vai oliko toisinpäin, ja itse asiassa siinä on muuten Hannu Etupalttikin liittynyt tähän letkaan. Hän oli pari kierrosta sitten yli 3 sekuntia tästä perässä, ja nyt hän on noussut tähän aivan kantaan. Se on äkkiä, kun toiset taistelee edessä, niin 3 sekuntia onkin yllättävän lyhyt aika, vaikka tuntuisi, että silloin jo auttamattomasti niin kaukana perässä, ettei pääse taistelemaan sijoituksista. Mutta täällä se ei pidä paikkaansa 3 sekuntiakin, niin se on äkkiä kurottu kiinni. Kärjessä Nylander jatkaa johtokulkuaan. Hän on jo lähes 2 sekuntia ottanut eroa Leskenään. Elomaa tuon virheen jälkeen on siinä Leskenän perässä suhteellisen lähellä. Ehkä Elomaa pystyy vielä Leskelän kuittaamaan. Jossain välissä sitten tuo seuraava kolmikko, eli Haakner, Korpi, Uusijakkola tulee jonkinlaisilla raoilla siinä. Ja sitten on lähes 7 sekuntia eroa ennen Toikkaa ja tätä loppuletkaa oikeastaan. Elomaata taatusti harmittaa toi hänen virheensä, nimittäin hän oli siinä suhteellisen lähellä Nylanderia ja nyt sitten pitäisi jotenkin löytää ohituspaikka Leskelästä ja alkukilpailussahan he todellakin menivät lähes tasatahtia. Ja näyttää vähän siltä, että Elomaa olisi saanut siistittyä ajoa, eli ajo nyt aika sellaista pyöreitä, pehmeitä linjaa, ei lähtenyt auto luistelemaan tuossa mutkan ulostulos niin pahasti kuin aikaisemmin näytti käyvän. Ja ottaa pikkasen ulompaa ton linjan tonne mutkaa. Mutta taas sit käy niin, että ulostulossa lähtee toi peräalta. Joo, mahdollisimman suoraan tämä kärkikolmikko yrittää ajaa, mutta ei se aina onnistu. Viimeisimpiä kierrosaikoja, jos katsoo, niin kärjissä mennään 2.14 ja muut ovat sitten 2.15, 16.17, siellä on muutama kierrosaika jopa, joten kärkikolmikko painelee omia menojaan. Siellä on Maikkula, Sauvola ja Mehtänen ensimmäiset pitillä olevat kuljettajat, eli katsotaan, olisikohan heillä ihan tavallinen pysähdys vai onkohan siellä sitten sattunut jotain. Luulen, että on käynyt renkaat hakemassa. Mehtänen ainakin oli vaikeuksissa tuossa aikaisemmin. Aikaisemmin joku oli kuvissa.
Joo, ja tämä kyllä ehdottomasti sen tarkoittaa taas kahta varikkokäyntiä, koska bensa ei yksinkertaisesti riitä. Siellä sitten Leskelä tekee pienen virheen. Ajo vähän pitkäksi ton kinkin ja Elomaa pääsee nyt kyllä ihan lähelle. Pääsee lähelle, mutta ei tarpeeksi lähelle. Katsotaan pääsekään sitten mahdollisesti tuolla pääsuoralle yrittämään ohitusta. Nylander päässyt pikkasen karkaamaan tämän taistelun myötä, mutta ei nyt ihan mahdotonta eroa ole syntynyt tässä vielä näiden kuskien välille. Nyt varmasti yrittää tässä heidän edessä kirjaa niin paljon väliä kuin vaan ikinä pystyy ennen tätä varikkopysähdystä. Joo, ja varikkokäynnillä tulee olla mielenkiintoista sitten, että miten paljon hyötyä uusista renkaista saa. Nimittäin jos parhaat kierrosajat ovat 2.09 jopa, niin jos pystyy käymään varikolla kierroksen muita aikaisemmin, niin siinä voittaa 5 sekuntia helposti. Kyllä, toki sitten joutuu ajamaan vähän pidempään niillä renkailla. En tiedä, itse jos ajaisin tässä letkassa, niin varmaan yrittäisin venyttää sen mahdollisimman pitkälle, jos ei kierrosajat ihan karkaa, ja sitten niillä seuraavilla renkailla vähän lyhyempää stinttiä ajaa. Taipana siellä. Eriksson on kovassa vaikeassa. Hannu etupalta kuittaa hänet sisäkautta tuohon kolmanteen mutkaan. Eriksson tipahtaa myös yhden sijoituksen lisää siinä. Räisänen Olavi tulee myös ohitse. Eriksson varmaan näitä kuljettajia, jotka toivovat sitä mahdollisimman aikaista valittakäyntiä. Ja siinä kuvissa näkyi tuo etupalttakin. Harmi, ettei ihan näkynyt kamerassa, mutta tuntuu olevan etupalttakin vähän vaikeuksissa tuossa mutkassa. Meinaa se auto lähtee noissa tiukoissa mutkissa irti. Joo, ja vaikka äsken toi Rauno Kokko näytti olevan kanssa suurissa ongelmissa renkaattensa kanssa, niin siinähän etupaltan edellä vaan siellä 9 menee. Eli ehkä tässä on semmoinen muutaman kierroksen ero näissä renkaiden kulumisessa ja sitten se tasoittuu. Tai jos sattuu ajamaan muutaman mutkan ylikovaa, niin sitten taas saa jäähdytellä renkaata hetken aikaa. Joo, siellä Elomaa on mennyt Leskelästä ohi, että taas siitä vielä uusinta. Mitäs veikkaat, tapahtuuko Kanada Cornerissa? Ja sieltä tulee itse asiassa kärjestä Nylander varikolle. Nylander ja Leskelä tuli varikolle kärjestä samalla, kun siirryttiin uusintaan. Uusina säkyy, kun Leskelä ajaa Kanada Cornerin hieman leveäksi ja sitten Elomaa kuittaa menemään. Minä siirryn takaisin livekuviin täällä omassa kopissani ja katselen, miten nämä varikkokäynnit oikein sujuvat. Joo, siellä Haakner ja Elomaa jatkaa vielä. Toikka myöskin. Katsotaan sieltä sitten Dani Korpi. Ainakin ajoi varikolle. Aleksi Uusi-Jaakkola myöskin. Eli valtaosa kärkikuskeista tuli varikolle, mutta siellä Haakner ja Elomaa nyt jatkaa sitten vanhoilla renkailla. Nyt on kyllä mielenkiintoista tietää, että olisikohan tässä kyseessä, että bensa olisi loppumassa jo tällä kierroksella, vai oliko Elomaalla vaan taktinen veto, että hän haluaa jatkaa vielä kierroksen pidempään. Joku nimittäin taisi sanoa, että bensa riittäisi 14 kierrokselle, mutta Leskelät ja kumppanithan tulivat jo kierroksella 13 sisään. Joo, kyllä mä luulen, että jos vaan pystyy, se riippuu vähän siitä, että pystyykö vetämään yhden pysähdyksen taktiikalla, ja se varmaan nyt tässä tarkoitus onkin, kyllä tuohon varikkokäyntiin sen verran aikaa menee. Mutta mitä pidemmälle pystyt noita renkaita kuluttamaan, niin sitä pidempää tai sitä myöhäisemmässä vaiheessa saat ajan olla uusilla. Että se ei kuitenkaan se kierrosaika nyt tässä loppuvaiheessa enää niin pahasti tipu. Niin ehkä se on sitten kannattavampaa vaan yrittää ajaa 1-2 kierrosta ylimääräistä noilla kuluneilla. Toki jos sitten osuu tuosta Elomaa varikkokäyntinsä jälkeen keskelle ruuhkaa, niin ehkä se etu meni sitten siinä.
Ja siellä kuvissa näkyy Ryhänen ajoi mutkan pitkäksi ja Leskelä tosiaan, kun ruuhkasta puhuttiin, niin jäi siinä sitten Ryhäsen taakke, kun tuliko varikkostopilta ulos. Joo, se vaatii aika paljon kärsivällisyyttä näiltä varikolta tulleita kuljettajilta, että ei heti rynni ohitse, vaan ehkä katsoo sen ohituspaikan sitten huolella. Koska... Elomaa tuli varikolle ja en tiedä, ottiko ylinopeuden tullessaan sisälle, ainakin aika tiukat jarrut teki tuonne varikon sisälle. Vihlaja on kanssa ongelmissa siellä varikkokäyntisen jälkeen, siellä on todella paha ruuhka. Enkään ei pääse hyödyntämään sitten renkaiden parasta pitoa. Elomaa tosiaankin kärjestä samaan aikaan varikolla. Hän on edelleen varikkotiellä. Oltu siellä vähän heiluun ja kohta puoliin pääsee jatkamaan matkaa. Eli nyt. Siellä nyt Elo etupalta vaikeuksissa Petri Tiaisen kanssa. Eli kovasti yrittää löytää ohituspaikka. Ja Elomaa tulee sieltä aika tyhjän oloseen väliin, eli yksi auto siinä oli edessä. Leskelä edessä, joo. Edessä, eli Elomaa selvästi hävisi tässä monta sekuntia. Toki jos nämä kierrosajat tippuvat niin kuin heti toisella kierroksella useita sekuntia, niin Elomaa saattaa saada vielä tämän eron kiinni, mutta tässä vaiheessa näyttää siltä, että Elomaan taktiikka oli selkeästi väärä. Jo en usko, että ihan 3 sekuntia pystyy kirimään yhdellä kierroksella vielä. Siellä sitten etupaltta pääsi taaempana Petri Tiaisesta ohi. Meni ihmetellyt, että joko täällä on kierroksella ohitettavia, mutta ei, Olavi Räisänen ei ole vielä käynyt vain varikolla. Siellä Nylander on kohtauttamassa hänet kiinni. Mutta tällä tahdilla kyllä kierroksella ohituksia tullaan näkemään tässä kilpailussa. Ja se taas antaa oman lisämaustensa. Siellä nyt Nylander tulee helpon oloisesti tuossa Olavi Räisistä ohi ennalta Kanada corneria ja ottaa taas ton ykköspaikan haltuus. Joo, tuossa näkyy aika hyvin tuo tuoreiden ja vanhojen renkaiden ero. Joo, itse asiassa mietin, että kävikö tuon Räisänenkin jo varikolla, ei ole tainnut vielä käydä. Ainakaan minun grafiikoiden mukaan ei ole käynyt. Veikkaan, että tältä kierrokselta tulee sitten. Ja niin nyt tuleekin varikolle sisään. Kärjessä siis Nylander. Ero Leskelään 2,7 sekuntia, Elomaa otti 60 Leskelää kiinni ja ero taas Leskelään on 2,6 sekuntia tällä hetkellä. Eli kyllä Elomaa sieltä tulee, mutta kuinka pitkään pito renkaissa riittää? Luulen, että se nyt tässä pikkasen tasaantuu, että ei kyllä riitä siihen, että ainakaan ihan kovin pian tuosta Leskelästä ohi tulisi. Katsotaan, miten tilanne etenee. Siellä on nyt 10 vielä ottanut Elomaa Leskelää ehkä kiinni. Ja nyt joku ajoi siellä takasuoralla seinää. Mitähän tuossa... Aleksi Uusi Jaakkola ajoi siellä seinää. Kummallisessa paikassa, olisikohan siinä osunut toiseen autoon. Ne on kyllä todella erikoisessa paikassa tuo auto. Nyt tulee uusinta sitten kohtapuoliin. Sieltä saadaan uusinta kuvia. Yksin Uusi Jaakkola ajelee tuota. Ratti tai joku hajoaa ja Uusi Jaakkola vetää sinne suoraan vasempaan seinään ja sinne jää hänen kilpailunsa todennäköisesti kesken. Joo, itse asiassa itselle kävi harjoituskilpailussa täsmälleen samalla tavalla. Tuttu tunne. Harmillisia teknisiä ongelmia.
Ja sieltä otetaankin sit seuraavaksi vähän kierrosaikoja näkyviin. Nähdään, että mitä vauhtia toi kärki tuolla menee. Eli 20, no Elomaalla 2.09 on se sekunnin nopeampi kuin Leskelän kierros, edellinen kierros. Eli kyllä se nyt aika kovaa ottaa vielä kiinni. Katsotaan kuinka pitkään toi riittää. Tärkeää olisi nyt säästellä molemmilla renkaita, ettei mene ihan yliyrittämiseksi. Muuten tässä käy niin, että kun Elomaa saa Leskelän kiinni, niin renkaat onkin niin loppu, ettei sitten enää päästä ohittamaan. Joo, kyllä se vaatii Nylanderille jotain isompaa virhettä tässä vaiheessa, että hän tämän kilpailun häviää. Muutenkin kierrosajat tässä nyt hieman sitten paranivat luonnollisesti näiden varikokäyntien myötä. Siinä esimerkiksi viidentenä oleva Joni Haakinen ajaa 2:10, samoin kuin Teemu Toikka kuudentena 2:23 hänen kierrosaikansa. Leskelällä kova yritys päällä, hän käyttää koko radan leveyden hyödykseen. Ja siinä sitten taempana Joni Haakner ja Dani Korpi taistelee sijoituksista. Ja Haaknerin hyväksi on kierroksen rengasero ja pikkasen näyttäisi ajavan siistimpää linjaa. Pikkasen kireempää linjaa kuin Korpi tuossa takana. Vähän myöhempään taittaa mutkiin sisään ja koittaa ajaa noin mahdollisimman suorassa. Korpi edessä taas hieman siinä liukastelee mutkien ulostuloissa. Joo, Haaklinen pitäisi nyt saada vaan tämä renkaista tuossa käytettyä heti. Ja onpa muuten merkittävä ero tuossa karusellissa, tämän kaksikon ja kärki kolmikon erossa tuossa ajolinjassa, että Haaklinen ja Korpi ovat huomattavasti leveämmällä linjalla tuon mutkan. Ja nyt Korpi kyllä ajaa niin aggressiivisesti tuossa edessä, näkee, että mutkista tullaan kylki edellä ulos ja otetaan kaikki irti, niin tuossa vaan käy niin, että renkaat sulaa sitten alle, lämpenee tosi pahasti ja katsotaan, kunhan ei vaan siitä seuraa mitään virhettä sitten. Kärjissä taas Elomaa on ottanut Leskelän kiinni, heillä on ero enää puoli sekuntia, eli Elomaan vauhti kiristyy ja Leskelän puolestaan hidastuu. Haakner ei saa tarpeeksi hyvää exittiä tuonne suoralle, eli ajo pikkasen siistimpää linjaa, Korpi tuli sieltä pikkasen sladissa mutkasta ulos, mutta sai vaan enemmän vauhtia. Mä luulen, että seuraavalla kierroksella Haakner kyllä tulee menee ohi. Nyt sai hyvän. Aivan perässä on nyt kyllä. Siinä vaan sisäpuolella autoa ja ohitse. Nyt tulee jännät paikat tuonne jarruihin, eli molemmat yrittää varmasti ihan viime tinkaan jättää. Haakinen yrittää ulkokautta ohitse sieltä vähän kanttarinkin päältä ja sitten hakee parempaa ulostuloa ja huittaa sinne seuraavaan mutkaan. Voi onnistua, sitten autot hieman osuvat sinne jopa toisiinsa Haakinen sisäpuolella. Ja edelleen mennään rintaridan komeaa taistelua. Kyllä nyt on paha, eli ei vaan saa sellaista hyvää asemaa radalle, että pääsis helposti mutkasta ohi. Ei kyllä yhtään tykkää Haakner tosta, mutta nyt jos pääsee karuselliin sisäpuolelle, ei pääse. Tiukkaa vääntöä tämä kaksikon kesken. Jos Haakner olisi päässyt karuselliin sisäpuolelle, niin olisi ollut aika vahvoilla tuonne kinkkiin, mutta ei pystynyt puristamaan itteensä sinne ihan. Ja hypätään muutama sijoitus eteenpäin, eli siellä on Leskelä, Elomaa, ja Elomaa on aivan perässä kiinni. Autot melkein täältä osuvatkin sinne viimeisessä mutkassa, ja nyt lähdetään sitten pääsuoralle, katsotaan saako Elomaa ensimmäisen mutkaan vai jätetäänkö taas tuonne viidenteen mutkaan sitten ohitusyritys. Ja siellä Haakner meni Kanada cornerissa korvesta ohi, eli kuittas siinä sijoituksen. Jatketaan tässä Elomaa Leskelä taistelussa. On se kummattelema ohituksessa tapahtunut juuri sen jälkeen, kun vaihdetaan seuraava taistelu kaksikkoon. No, mutta Leskelä, Elomaa. Kolmanteen mutkaan mennään toi. Toinen mutka on tosiaankin tuo pikku kinkki näiden tuossa suoralla. Elomaa yrittää hakea parempaa ulostuloa. Leskellä linja on selkeästi leveämpi. Ja nyt kyllä sanoisin, että Elomaan kannattaisi katsella sinne jarrupaikkaan.
sisälle sisäpuolelle tai ulkopuolelle, katsotaan mitä leskellä siinä edessä tekee. Jättää sisällinen auki, elomaa työntää keulansa sinne sisäpuolelle ja kyllä menee ohitse. Vaikka hyvin leveällä liilalla elomaa tuon mutkan lopulta hoitaa, niin näin hän nousee kilpailussa toiseksi. Ja sitten jännitysmomentti onkin, että saakohan Nylanderia ajettua kiinni. Eroa on mittaan heidän välillä on lähes 4 sekuntia. En kyllä usko. Usko, että ihan siihen riittää vauhti, mutta katsotaan. Tähän sehän riittää yksi pieni virhe Nylanderilta ja ero kuretaan. Siellä on sitten Kim Eriksson ja Antti Pihla ja tuossa takasuora. Pientä osumaa siinä Pihlajan sisäpuolella päästää Erikssonin, autonsa Erikssonin kylkeen ja siinä on sitten, onko se Rauno Kokko siinä myös taistossa mukana? Kyllä Rauno Kokko pääsi siihen väliin iskemään ton virheen myös. Nyt ainakin minun live-taimikissa näyttää siltä, että Pihlaja ei mukaan olisi käynyt varikolla, mutta tämä ei voi pitää paikkansa, koska bensa olisi varmaan jo loppunut tässä vaiheessa. Siinä takana näkyikin, että Erikssonilla meinasi vähän karata toi auto siinä ennen karusellia. Karusellia ajetaan kyllä ihan maksimileveitä linjaa. Ja vähän taas Kokko lähti irti tuossa kinkissä ja Eriksson pääsee varmaan yrittämään tuonne Kanada Cornerin ohi. Sisäpuolella ainakin työntää autoon ja ei, kyllä jättäytyy jarrutuksessa aika pitkälle ja Kokko toki antaa sisäpuolelle tilaa ja näin ohitus tapahtuu. Joo, kyllä siinä oli myöskin pelisilmää Kokolla, eli näki, että okei, sieltä tullaan ohi ja vähän osas ottaa varovasti tuon, ettei siinä nyt vaan sattuisi mitään. Olisi mielenkiintoista tietää, että miten paljon tuo Kokon auton vaurio oikeastaan vaikuttaa hänen A-vauhtiinsa B-renkaiden kulumiseen, sillä tuo auton takaosa on hyvinkin rutussa. Ja voisi olettaa ainakin tuossa kinkissä perä lähtee todennäköisesti helpommin alta pois. Joo, näyttää siltä, kun olisi tolppaa ajanut. Sijat 11-12 etupaltta Kela. Kela siitä takana, jolla hän lähtee onnistuukin. Komea ohitus. Siinä kyllä Hannu yllätettiin täysin host nilkoissa. Ja voitaisiin seuraavaksi ottaa tuossa uusinta Teemu Toikka Dani Korpi pari maljakosta, eli Toikka tuli sieltä Korvesta ohi. Kyseessä siis sijat 5 ja 6. Ja palataan kyllä uusinnan jälkeen heti tuohon Kokko Eriksson Pihlajan pari maljakkoon. Siellä käydään erittäin tulista taistelua. Siinä tullaan siististi tuonne takasuoralle tuossa T3 ohi. Ja uusin aika siellä Antti Pihlaja ajoi 8 mutkan hieman leveäksi ja päästi sitten Erikssonin ja Kokon siitä ohitseen. Ja voitaisiin siitäkin ottaa uusinta vielä tuonne kuviin. Tossa kun uusinta tulee kuviin. Niin nähdään, että siellä vähän kaikki on ongelmissa, mutta Pihlaja teki tossa sitten sen ratkaisevan virhe. No vähän kuin sadekelillä ajettaisiin näillä hyvin sulavilla renkailla. Tästä kun uusinnasta sitten hypätään takaisin livekuviin, niin siellä sitten on Teemu Toikka hoittamassa Joni Haagneren sijalla 4 ja 5.
Molemmat jarruttavat aivan liian myöhään tuolla viidenten mutkaan, ja Toikka vetää pitkäksi, Hakner. Hakner kuittaa sijoituksen takaisin. Samoin myös Korpi. Eli tässä kyseessä sijat 4, 5 ja 6. Kärjessä Nylander Elomaa kaksikko, heidän eronsa on pysynyt tuossa noin 3,7 sekunnissa, eli aivan oikeassa husa oli, että ei Elomaan vauhti nyt tänään riitä Nylanderin voittamiseen ainakaan tässä vaiheessa kilpailua. Ja siellä on nyt taaempana taas sitten vielä toi Kokko Eriksson. Nyt on Eriksson kyllä pahoissa vaikeuksissa edessä ja Kokko ajo ihan kiinni tuossa karusellissa. Katsotaan, nähdäänkö taas niin sanottu Kanada Corner-pommitus. Vähän epäilen, että Kokko ei kuitenkaan siinä, vaikka hyvän runin saisi, niin lähde Kanada Cornerissa yrittämään ohi. Vähän levekseen. Hänkin ajaa ton kinkin ja siinä, että ulostulo kärsii sen verran, että ei pääse tuonne sisämutkaan sitten Kanadassa. Ja niin, Kokko pysyy nätisti siinä perässä. Siinä taaempana rinnakkain näky Marko J. Kela ja Pihlaa. Kela tuli Pihlaajasta tuossa Kanada Cornerissa sitten ohi. Eli pikkasen meni taas jarrut pitkäksi. Etupoltta hakee niin ikään Pihlajasta ohitusta, mutta Pihlaja saa sen verran tuosta ulostulosta kuitenkin sitten autossa ottaa suoraan, että hän saa pidettyä paikkansa. Hän hakee Pihlajasta ohitusta tuonne ensimmäiseen mutkaan. Siinä on sitten Esa Lempinen, Hannun serkku käsittääkseni siinä perässä. Ja yllättävän aikaisin etupoltta jarruttaa tuonne ensimmäiseen mutkaan, mutta saa kuitenkin vedytettyä sen verran, että kuittaa siinä sitten Lempinen tulee niin ikään perässä. Ja nyt on kyllä Lempinen vaikeuksissa tuohon takasuoralle. No en tiedä, siinä myöskin etupalta liukastelee ja liukasteli Esakin. Kaikki siellä liukastelee ja erot pysyvät sitten samanlaisina. Sijoilla 5 ja 6 Dani Korpi, Teemu Toikka. Taistelu jatkuu. Heidän edessään Joni Hakner 60 myrksin päässä. Ja tämä kaksi jaksaa kyllä, tai tämä kolmikko oikeastaan on vääntänyt koko kilpailun ja jaksaa vieläkin vääntää. Ja voisi taas veikata, että sinne Kanada Cornerin Toikka katselee jonkinlaista ohituspaikkaa. Hän saa ainakin karusellista erittäin hyvän ulostulon. Hieman nopeampi on Toikka siinä perässä kuin Korpi, mutta ei kuitenkaan riittävän lähelle pääse ennen jarrutusaluetta. Silloin sitä näkee myös kierroksella jäänyt Jarkko Sihvola tämän kolmikon perässä. Siinä pikkasen paremman ulostulon sai Toikka, mutta ei taida vauhdit riittää ihan tonne ensimmäisen mutkan jarruun. Tosta näkee nyt hyvin, kun tullaan tonne ykkösmutkaankin, niin ratti meinaa vispaa mutkissa ja jarruissa aika kovasti, vaikka kaikki ylimääräinen ratin liike on turhaa, mutta vähän tossa on työtä, että saa pidettyä sen auton aisoissa. Koko ajan meinaa vähän lähteä varastaa joka suuntaan. Siinä kun mennään pidon äärirajoilla, niin siinä pitääkin vähän korjata. Ja nyt oli Toikolta huonompi ulostulo ja ei vauhit riitä tällä kertaa. Jarrut sen sijaan jättää hyvinkin myöhäiseen ja saa kuitenkin auton vielä pysähtymään, mutta siinä kasvoi taas ero sitten eteenpäin.
tapahtumista täällä Pakan taipanakin siinä mitään. Ville Korhonen siellä 26, Ihalainen siellä 27 ja Ryhänen siellä 28. Ja tekin hyvää taistelua. Lähes kierroksena kuitenkin kärkeä jäljessä, tai ainakin puolikierrosta. Ja nyt siinä Ryhänen osuu Ihalaista perään ja pyörähtää tuossa ennen tota takasuoraa, eli onko se T3 ympäri? No ei kovin iso pusu ollut, mutta semmoinen pieni töksy sinne takakulmaan. Ja Ihalainen näkee sitten hieman teille siirtyy varikolle ilmeisesti keskeyttää kilpailu. Siinä Marko Kela ja Rauno Kokko kuvissa. Päivän taistelijapalkinnon voisi kyllä antaa Rauno Kokolle. Tuntuu, että hän on koko ajan ollut hirvittävässä ongelmissa kauheassa slavissa ja silti hän on tuolla top 10 tällä hetkellä edelleen. On pitänyt taisteluparinsa Salmeenia lukuun ottamatta takana. No on siinä Erikssonkin edessä, mutta kuitenkin. Semmoinen asia on muuten tässä kisan aikana tapahtunut, eli kausi on puolivälissä. 9 kilpailua ajetaan ja tämä on viides kilpailu ja se on reilusti yli puolivälin jo, eli kausi on saavuttanut puolen välin crowinsa. Tässä huomaa hyvin muuten eron, eli paljon siistimmin pysyy radan puolella, eli tästä pari paljakosta tai triosta, niin kukaan ei lähtenyt tuonne kanttarin päälle hakemaan linjaa, vaan kaikki ajoi siinä siististi tuossa tiukat kiarrut niin siinä radan puolella. Joo, kilpailu on muuten vielä 5 kerrosta jäljellä, eli mielenkiintoista nähdä nyt, että jos joku aikoista kahta varikkostoppia käydä, niin olisi varmaan nyt pitänyt käydä muutama kerros sitten, ellei tähän loppuun sitten yritetä jotain hirvittävää sprinttiä. Joo, eiköhän se ole yhden pysähdyksen taktiikka, missä täällä mennään sitten kuitenkin. Ellei sitten jotain hassua bensa-ongelmaa satu jollekin tulemaan. Nyt oli Kelalla tosi hyvä vauhti ennen kinkkiä, mutta ei taida riittää. Joutui siinä nostelemaan. Joo, oli vähän turhankin hyvä taas. Joo, paikka ja aika pitää olla oikeet, että saa se ohituksen tehtyä. Kärjessä muuten tai kolmantena olevalle leskellä on sattunut jotain pientä haaveilla, sillä hän on tippunut elomaasta jo 2 sekunnin päähän. Heidän eronsa oli vielä äsken noin 1,5 sekuntia, joten jokohan siellä leskellän renkaat alkoivat olla finaalissa. Jos kierros aikaa taas katsoa, niin Nynaren kärjessä 2.14.7 Elomaa puoli sekuntia häntä nopeampi. Leskellä taas puoli sekuntia Nylanderia hitaampi, eli kärkikolmikon erot. Erot hieman pumppaavat. Haagner 15.1, Korpi 15.2, Teemu Toikka ajaa kovaa vauhtia 14.8, samoin Salmeen 14.9. Tuntuu, että muutama kuljettaja on tässä niin kuin kilpailun loppuvaiheessa taas parantanut vauhtia huomattavasti. Joo, tuossa... Oho, Kela lähtee yrittämään jarruissa ohi ja ei ono, vältti Erikssonin, mutta Kokko sitten pyöräytti sen seurauksen ympäri. Eli aika kovalla sukelluksella lähti tonne mutka. Oli lähellä, ettei Kim Erikssonia ottanut siitä sitten mukaansa. Sai kuitenkin sitten lukkojarrutuksella pelastettua tuon. Yritti sukeltaa sinne tyhjään väliin, vetää mutkan pitkäksi, ettei kanssakilpailijoita kolaa tieltä.
muissa niin Hardner korotti toikkataistelu, ja siinä on edelleen muuten Jarkko Sihvola kierroksella perässä. Hän, Sihvola on käynyt varikolla 4 kierrosta sitten, ja tässä näkyy nimenomaan uusien renkaiden vaikutus sitten, että Sihvola tuolla loistavalla autollaan pystyy helposti roikkumaan tämän kolmikon perässä. Joo, Sihvola ajelee tässä tämän drifting trion perässä ja kattelee vähän, että mitäs siellä mennään, että itse hyvillä renkailla helppo ajaa siististi perässä ja katella noiden muiden kylkiä suorilla. Ja toi Kärkinen oli tuossa viimeisessä mukana, se on hirveettävässä sadissa ja hyödysi joka ikisen sentin tuosta radan pinnasta. Kolme kierrosta kilpailua jäljellä. Nylander johtaa Elomaa toisena, Leskellä kolmantena. Sitten tähän kolmikkoon Hartner, Korpi, Toikka on eroa jo 0.5 minuuttia. Salmeen tulee 7. ja Eriksson 8. ennen Rauno Kokkoa. Ja Rampanen, Henri Rampanen vielä täyttää top 10 tässä vaiheessa. Ja nyt Toikka sai sen hyvän ulostulon ja ei kyllä ihan riitä edelleen, että jarruissa haastamiseksi menee. Nyt Toika pitää luottaa siihen, että Korpi vetää jarrut pitkäksi ja pääsee sisäkautta kuittaa. Molemmat antavat reilusti tilaa. Riittääkö kuitenkin? Toika yrittää ottaa paremman ulostulon sieltä 5. mutkasta. Menee sisäpuolelle 6. mutkaan. Ja kyllä, kuittaa hienosti. Ja Haakner siinä edessä taas ajaa vähän pitkäksi. Ja nyt saa Toika Haaknerinkin sitä mukaan kiinni. Hyvin kyllä Korpi siinä puolusti aika aggressiivisesti, että teki kyllä selväksi, että ilmaiseksi ei tulla ohi. Ai, Toikka siinä ajaa edellä olevan Haaklinin perään ja sitten ottako hän on noin huonon ulostulon, että sieltä taas Korpi pääsee uudestaan ohitse. Kyllä, rinta rinnan mennään karusellia ja Korpi menee sieltä sisäkautta ohitse. Tosta ei varmasti Haakner tykännyt yhtään, eli ei kyllä tule päästämään helposti ohi ainakaan enää tuo osuman seurauksen. Toikalla sen sijaan hyvä exit ja taas nähdään Kanada Cornerin taisto. Joo, Korpi veti tuossa Kingin ulostulossa selkeästi leveäksi ja auto lähti vähän heittelehtimään ja sieltä sitten numero 46 yrittää kuitata ohitse. Toikka ulkokautta. Varmasti haluaa pitää sisälinjan tuohon viimeiseen mutkaan, ja jos saa pidettyä sen, niin todennäköisesti tulee. Onnistuu siinä, mutta saako Korpi paremman ulostulon tälle pääsuoran? Ei kyllä Korven renkaat taitaa olla sen verran loppu, että tämä taistelu oli tässä. Nyt on sitten Toikalla Haakner seuraava maali, ja katsotaan, riittääkö renkaat enää tuon jälkeen. Siihen kaksi kierrosta kilpailua jäljellä. Ero Haakner Toikka 70, käytännössä muutama auton mitta vaan. Keskinäinen taistelu tosiaankin hidastaa kierrosaikaa huomattavasti. Haakner, Toikka ja Korpi kaikki edellisellä kierroksella 2.17, kun kärjessä jotain 2.14. Nyt on Toikka jo Haakner jo kiinni ja aika vaarallisen näköistä menoa siellä. Laitetaan ihan puskurissa kiinni. Toikka varmaan hakee tuonne karuselli viimeistään sitten jonkinlaista erikoista linjaa ja sitten ehkä se on taas se kanarkorerin paikka vai onko jo tänne 8. mutkaan. Toikka ulkokautta ja meneekö, onnistuuko ohitse? Ei jarruttaa itse hieman. Pitkäksi se sai sen edun ja Korpi taas yrittää ulkokautta. Ulkokautta taas sitten tuonne karuselliin. Toikka saa tässä karusellissa pidettyä aika hyvin tuon sisälinjan, mutta hänellä on kyllä ehdottomasti tässä niin kuin haastavin paikka, että pitäisi hakea ohitusta edellä olevasta, mutta pienikin virhe tarkoittaa sitä, että takaa tullaan taas lähes ohitse. Korpi jäi pikkasen tossa, eli ei ainakaan tähän pääse Toikasta yrittämään. Ja nyt kyllä Haakner puolustaa aika aggressiivisesti. Vaikka ero oli paljon, niin silti otti ton sisälinjan. Ja nyt kyllä ehkä teki siinä pienen virheen, eli Toikka pääsi sen takia ihan tohon takapuskuriin kiinni.
Joo, turhaan otti mielestäni kanssa sisälinjan tuonne, että olisi voinut ajaa aivan normaalia linjaa. Siellä on sitten Jesper Räisänen muuten kierroksella ohjattavana. Näyttää siirtymätön sisälinjalle antaa tietä näille. Toikka saa todella hyvän ulos tuolloin viimeistä, mutta sitä katsotaan, mitä tapahtuu pääsuoran päässä. Nyt on jännät paikat. Haakner ei halua, että sinne jää tilaa. Toikka tyytyy siinä seuraavan Haaklerin ensimmäisen mukaan jarrutusalueen läpi. Ehkä Toikka tietää, että hänellä on sitten enemmän vauhtia tuonne viidenteen tai kuudenteen mutkaan. Katselee kolmanteen mutkaan sisäpuolta. Ja siinä on Korpikin edelleen aivan perässä. Tiukalle menee. Tämä kolmikko vetää aivan yhtenä autona. Joo, yllättävä veto oli tuosta Toikalta ottaa sisälle. Mä jo mietin, että siinähän kaikki suora vauhti katoaa. Niin. Mutta hyvin pysy. Siitä huolimatta sai niin hyvän poistumisvauhin tuolta, että pysyy Haaklerin perästä. Ja tämä on tosiaankin viimeinen kierros, joten nyt mennään niin kuin sitten isoa kovaa viimeisen kerran. Pakko yrittää täysillä. Kärjessä Nynader jatkaa menoa. Hän on tainnut johtaa lähes koko kilpailun noita varikkokäyntiä lukuun ottamatta. Elomaa toisena, Leskelä kolmantena. Ja Eloman vauhti ei tuolla aikaan sitten lopulta riittänyt enää. Johan siellä on joku auto seinässä tuolla Nylanderin edessä. Ei anneta sen häiritä kilpailua. Joo, Nylander. Se on Jani Ryhä. No joo, Nylander nousee siinä viimeisen kerran tästä mutkasta 13 tuohon viimeisen mutkan alueelle. 14. Enää kaasu pohjaan ja sitten vain kohti ruutulippua. Nylander on kyllä dominoinut tätä kilpailua ja tulee voittamaan sen ylivoimaisen tapaan. Ja sieltä sitten perässä Aleksi Elomaa ja Jouko Lesmä tulee. Nyt itse asiassa Dani Korpi yrittää sinne Kanada-cornerin Toikasta ohi, mutta käy perinteiset, eli menee jarrut vähän pitkäksi ja pääsee Toikka nyt sitten karkuun. Eli ei Korpi ainakaan pääse ohi ennen kilpailun loppumista. Mutta pääsikö Toikka vielä Haakenista? Siellä olisi viimeisen, mutta vielä kunnon pommituspaikka. Ei nyt sentään. Toikalla kyllä näyttää renkaat olevan hieman paremmassa kunnossa. Hän saa ainakin tuossa jarrualueella. Haluu pikkasen pitkäksi ja ei tule riittämään vauhdit enää ohitukseen. Muutamia sijoitusten vaihtumisia tässä vielä tapahtunut. Katsellaanpa siellä Marko uusintaa Kela kohtapuoliin. Ai, Kim Eriksson viimeisessä mutkassa pyörähtää. Siinä Marko yritti päästä ohi ja sen seurauksena osu perään ja Eriksson pyörähti. Taitaa tippua siellä 15 vielä ennen kuin tulee maaliviivan yli. No tuskaisin hirras pyörähti tuossa viimeisen mutkan ulos, mutta siellä toi ylämäki vielä. Joo, tuosta uusinut vielä tuosta, että mitä Rauno Kokolle kävi tuossa ennen kilpailun loppua, eli siinä pari autoa tuli hänestä ohi. Tosiaan siinä nähdään tilanne, eli Kokko tulee ensin tuonne tiukkaan jarruun, pääsee Erikssonista ohi. Ja ajaa sillan jälkeen pikkasen pitkäksi, Eriksson ei siitä suinkaan luovuta, vaan yrittää vielä sitten tuonne ennen karusellia lähteä kuittaamaan. Ja osuu pikkasen Kokon perään siinä ennen sitä siltä. Melkoinen sukellus siinä oli Erikssonilta, mutta toisaalta, niin kuin hän tuolla chatin puolella sanoi, niin suoristi kuitenkin tuon Kokon auton tuossa, eli Kokka ei pyörähtänyt sitten totaalisesti ainakaan tilanteessa. Joo, ja sitten karusellikornerissa tosiaan vielä oli aika mielenkiintoisen näköistä ajamista, eli siinä osuttiin jo Erikssonin takakulmaa mutkassa, en tiedä valuko pitkäksi vai oliko vähän mielenosoitusta tuosta edellisestä kolahduksesta.
Ja saadaankin lopputulokset ruutuun, jos Kalle kävisit sitä meillä tuon top 10 läpi. Joo, hartialukkoista 10 on saatu siis näin ajettu, eli J.J. Nylander voittaa suhteellisen dominoivalla ajolla. Aleksi Elomaa jää toiseksi erikoisella varikkostaktiikallaan. Lopulta ero kärkikaksikolla 4 sekuntia. Leskelä pääsee vielä podiumille siellä 3. Sitten Hagner, Toikka, Korpi kolmikko. Tiukkaa taistelua koko kilpailun lävitse. Henry Salmeen siellä 7. Hannu Etupalta nousi lopulta siellä 8 ennen Marko Kelaa. Ja Rauno Kokko lopulta siis 10. lähes minuutin kärkeä perässä. Sitten sieltä 11 löytyy Esa Lempinen, Antti Pihla ja siellä 12, 13 Olavi Räisänen, 14 Kim Eriksson, joka tuossa viimeisessä mutkassa tosiaan pyöräytettiin. 15 siellä Sebastian Lindqvist, 16 Antti Tuominen, sitten Jari Luomajoki, Mika Takala, Henri Maikkula ja Jakke Lithunder. Ja voittajan kanssa samalle kierrokselle vielä pääsevät Joni Rantanen, Petteri Suomalainen, Petri Tiainen, Henri Rampanen sekä Ville Korhonen 2 minuuttia 10 sekuntia kärkeä perässä. Sitten kierroksella jääneitä Joutsi, Ketola, Räisänen, Mehtänen, Ryhänen et al. Yllät vähän keskeyttäneitä lopulta tähän kilpailuun saatiin, eli jos nyt aivan väärin näistä grafikoista tulkitsee, niin 5 kappaletta, eli Ihalainen, Uusi Akkola, Honkanen, Koukku sekä Koivisto. Suuremmilta kolareilta vältyttiin tässäkin kilpailussa. Sitten onkin loppuhaastattelujen aika. Onko meillä itse kilpailun voittaja Nylander täällä kopissa? Kyllä on. Hienoa. Aika dominovalta vaikutti meno. Oliko sulla missään vaiheessa kilpailua pelkoa siitä, että Elomaa tai Leskelä sieltä tulisivat ohitse? No, olihan siinä ihan periaatteessa alusta loppuun asti, että uusilla renkailla tuossa kylmässä kelissä niin ei niinku ollut niin hyvä vauhti, mitä ajattelin. Sitten loppuun kohti stinttiä kyllä parani. Aivan. Elomaa näytti tekevän erilaista varikkotaktiikkaa sinuun ja Leskelään verrattuna, niin oliko tällä minkälainen vaikutus? Hän Elomaa tuli kierrosta myöhemmin varikolle. On joo, kyllähän siitä hyötyy, mutta toi nyt menee silleen, että jos mä en olisi tehnyt pittiä, niin Elomaa olisi tehnyt. Eli täältä periaatteessa odotetaan, että kumpi, tai jos et saa 5 sekunnin kaulaa ykkönen, niin loppupeleissä sulle tehdään undercutti. Eli sit sun pitää tehdä se niin kuin ensin, että se on vaan niin kuin riski sitten, mutta nyt se meni oikeaan suuntaan, että mulle ei tullut pitin jälkeen ruuhkaa, että se oli niin kuin sen puolesta hyvä. Hyvä homma. Sä olit tällä kaudella ensimmäistä kertaa täällä Trelle-meininkissä mukana. Onko odotettavissa jatkotuurauksia vai oliko tämä tällainen kertaluontoinen kilpailu? Joo, ensi kaudella taas uudestaan, kun on roadi sitten. Että mä en noita ovaalla ja ajanut hetkeen, niin mä ajelen vaan nämä road course. Selvä homma. Kiitoksia oikein paljon ja onnea vielä voitosta. Kiitos. Joo, seuraavana meillä olisikin siellä sitten Hannu Etupaltta, joka tällä kertaa tuli maaliin sijalla 8. Varmaan lopputulos ei ollut ihan sitä, mitä toivottiin, mutta kuinka vaikea kilpailu tämä oli ajaa. Näytti siltä, että ehkä vauhti ei ollut ihan sitä, mitä odotettiin. No, mä oon tässä nyt sairastanut käytännössä koko viikon kuumetta ollut ja muuta sen sellaista. Toi treeni on jäänyt ihan käytännössä siihen, että mä kävin treeniservulla pyörähtämässä ja ajamassa savulaa päin. Tuloshan on siis, joo, ei todellakaan ole sitä, mitä mä oletin, vaan niin kuin merkittävästi oletettua parempi. Että toi 8. ja en mä uskonut pääseväni top 10, kun mun peissi oli harjoituksissa, ainakin niin kuin kisapeissi oli paljon heikompi jopa kuin mun aikaajopeissi, ja mä olin aikaajoissa 14. Et siihen nähden oikein tyytyväinen täytyy olla, ja paluu top 10 2 ihan totaalisen roskakisan jälkeen on kyllä ihan jees. Joo, kierrosaikojen perusteella näytti siltä, että ei olisi mitään sellaista yhtäkkiä romahdusta ainakaan tullut, eli tuntuiko siltä, että oli helppo pitää noin renkaat siinä kunnossa, kun ne nyt pystyy. Ei ainakaan omiin silmiin. Muutama taistelu toki osui, mutta
oli vissiin aika helppo ajaa, että ei tarvinnut repiä ja tuhota niitä renkaita. Ei vaan päinvastoin, tällä täytyy mennä aivan varpasilla ja yksikin sladi, niin se on sitten siinä noiden renkaiden kanssa. Et kyllä toi oli varmaan niin kuin kaikilta vähän semmoinen kananmunakaasupolkimeen alle kilpailu. Et todella tarkka sai olla sen kanssa, miten ajoi ja piti ajaa korkeammalla vaihteella mutkia, mitä olisi voinut ajaa ykkösellä ja muuta sen sellaista ihan vaan, että pystyi suojelemaan noita takarenkaita. Että ei se sitten loppuviimein ollut siinä kohtaa, kun ne renkaat oli kulunut, niin ei se kakkosella ajaminen ollut juurikaan sen hitaampaa, että mukavammin tuli vaan auton mutkastulos, kun ei tullut niin terävää piikkiä voimaa takarenkaille. Joo, mites sitten tästä epäiltiin, että tämä osalla kuljettajista tulee olemaan droppiviikko, millä mielin pysyykö roudikilpailun tulokset pistelaskussa mukana vai ei? Kyllä mä veikkaan, että mulla pysyy, koska mulla on tosiaan niitä, olisiko 19, 17 ja 2 edellisestä kilpailusta. Kyllähän ne on ne, mitä se droppiviikko tällä kertaa mun tapauksessa tulee. Eli ollaan mukana mestaruustaistelussa. En ole mukana mestaruustaistelussa, mutta ei toi droppiviikkokisa mulle ollut. Joo, eipä mulla tähän väliin muuta. Ei muuta kuin vapaa sana. Joo, kiitokset tiimille. Taidettiin kerätä 12 kärkisijasta 6 kappaletta. Eli tiimillehän meni oikein loistavasti. Ja J.J. Nylander tuurasi hienosti Simoa ja otti sitten vielä voiton. Se taisi olla Veloxin eka voitto. Huikea tulos. Tuura ja taisi olla tällä kertaa parempi kuin tuurattavaa, että voitto tiimille ja kyllä se aina maistuu. Ja muutkin ajoi kyllä tosi hyvin, että Veloxit osoittaa tästä kisasta parhaat pisteet ja sitten peruskinertia taisi ottaa ja toisiksi parhaat pisteet. Et se meni just niin kuin piti ja sitten tietty kiitokset Imprimolle, Mega-autolle ja tuolle. Pitää vakoilla. Ja Euro RC:lle tietenkin. Joo, tuo kuulostaa siltä, että kannattaa mitata kuume. Joo, mä vetoan siihen, että kuume on päällä ja sen takia sekoilee sponsoreissa, mutta joo, hyvä tulos. Tästä on hyvä jatkaa. Jes, ei se mitään, päästetään seuraavat kuljettajat ääneen Kallen kanssa. Hannulle vain oikein paljon paranemisia. Sitten meillä on haastattelussa neljänneksi tullut Joni Haakneri. Teillä oli kilpailussa tosi paljon taistelua siinä Toikan ja Korven kanssa. Mitenkä se sinun vinkkelistä toi kisa oikein menikään? No, mä lähdin alussa siihen edellä olevien perään ja mä vaan tottelin, että ne menee niin lujaa, ettei mun kannata edes koittaa roikkuu sinne. Ja pari kiekkaa ihan tosi rauhassa, että päästi siihen niin se uusi Jaakkolankin mun konttiin. Ja tästä oli varmaan vähän liikaakin rengasta ja harvinaisesti, että ekalla stintillä oli ihan hyvät renkaat. Ja tokalla stintillä sit niin alkoi tulee tapahtumaan siinä lopussa, mä onnistuin jotenkin käyttämään liikaa eturenkaita ja se lakkas kääntymästä se auto, niin sitten oltiin hitaita vähän apeksissa, mutta takarenkaat oli hyvä, että lähdettiin vaan, että pelkkää eksittiin. Sellaista. Joo, selostamassa katselit, että melkoista liukastelua siellä oli monella kuljettajalla. Oliko tuossa radalla jotain erityistä paikkaa, mikä oli sitten otettava huolella, vai oliko se vaan joka mutka kerrallaan silleen, että odotellaan, että milloin se auto kääntyy ja sitten käännetään hiljalleen ja painetaan kaasua erittäin hellästi? No enemmänkin niin toi alamäki jarruttelautolla, niin täytyy olla tosi vähän varovainen, ettei saa takaakselin lukkoa. Ja saa paljon tuhoa aikaa hyvin äkkiä. Treenaillessa. Jep. Mitenkäs kausi jatkuu tästä? Siellä on 4 ovaalia luvassa, niin onko sitten lopusta kisoista odotettavissa voittoa vai palkintopallisijoituksia pelkästään? No, täytyy varmaan lähteä tuolle asenteelle, että beat
Teemu. Se on kai. Se on vähän pitkä kaava kautta sitten täytyy ajaa ja treenailla ja muuta vastaavaa, kun herra on nyt sellaisen tuulelle, että se tykkää näköjään ajaa aika paljon, niin vaikea sitten tällä ajan pari tunnin treenillä tai sellaista. No, lahjattomat treena. Loppuun vielä vapaan sanan osia lyhyesti. Joo, kiitoksia Skimitiimille ja terveisiä äidille. Kiitos. Otatpa Husa sitten seuraava henkilö haastatteluun. Onko meillä valmiina? Meillä taitaa siellä Henri Salmeen olla seuraavana. Onko Henri kuulolla? Joo, täällä olla. Joo, tulit 7. maaliin. Oletko tyytyväinen tohon sijoitukseen vai jäikö korpeamaan? No, treenin määrään nähden on kyllä ihan tyytyväinen, että ei oikein kerennyt tuosta treenaamaan, että noin roadikisat treenit vähän meinas vielä aikaa tästä sarjasta ja tota noin, niin sitten vielä tässä tuli vähän kalustomuutoksia, että hommasin DD-ratin tässä sain tänään nyt ensimmäistä kertaa jo ehkä tunti ennen session alkuun, niin tota, sekin meni vähän säätäessä vielä noin sessiotreenit, mutta tota, ja siis täytyy olla tosi tyytyväinen kyllä treenin määrää, että tota, lopussa niin vähän turhan paljon lähin puskee siinä. Meinasin, että oli renkaat liian hyvässä kunnossa ja kastintin jälkeen, että nyt pusketaan sitten lopussa vähän enemmän, niin lähin puskee, kierrosajat ei oikeastaan parantanut ollenkaan, mutta renkaat ei sitten enää kestänyt viimeistä 2 kierrosta, että olisi ehkä saattanut päästä siihen tota, haakkeen ja korveen ja toikan pakettiin kiinni, kun ne rupesi vääntää keskenään, mutta ei ollut enää rengasta jaa sinne. Hienon ohitusyrityksen teit vielä viimeiseen mutkaan. Viimeiseen mutkaan harmi, että ei ihan riittänyt, et näyttänyt olevan ainoa, kuka kärsi tuosta renkaan pahasta kulumisesta. Mitä tota mielipiteet, jos on yksi kisa on nyt ajettu DD-ratilla, niin oot muutenkin tunnettu ehkä kuljettaja siitä, että hyvä koppaamaan sladeja ja pitämään sladeja, mutta tota, onko nyt DD:llä helppo kopata? On. Mä melkein tuossa kisan jälkeen yhden kierroksen, niin vaan vedin slalomiin kaikki suorat, kun ratti vaan haluun melkein korjata itse sen sladin, niin vaan tää nyt ihan naurettavan helppoa tuohon T500 sen nähdä. No niin, eli nähdään entistäkin nopeampi Salmeen sitten seuraavissa kilpailuissa. No toivottavasti, ei se nyt ainakaan huonommaksi pitäisi mennä. Yksi asia voitaisiin vielä kysyä tuosta renkaista. Olit tosi paljon taisteluissa mukana, niin tota, tuntuko, että se oli se taistelu, mikä sai ne kulumaan pahasti, vai oliko vaan vaikea säästää tuossa kisan aikana? No, siinä ekalla stintillä vähän meni turhan paljon joutua ajaa kilpaa suhteessa, ja mitä olisi halunnut, että tuli vähän siinä ekalla kiekaralla, niin tota, jouduin jarruttaa takapään lukkoon, kun yritin varoa, etten mene sinne tuota T5:een, niin takasuoran päähän tuota, tallikaverin konttiin, niin lukittiin renkaat ja sitten vajauduin leveäksi, niin sieltä puikkasi pari ohi, niin tippui siinä, ei päässyt oikeastaan siihen letkaan, mikä siellä meni vähän matkan päässä, että joutui siihen jäädä vähän jumiin tuota, muiden taakkeen ja sitten vääntää vielä siinä sijoituksista, että tuota, mut ei ne renkaat oli sen kastintin jälkeen ihan älyttömän hyvässä kunnossa. Et ei ollut niinku mitään ongelmaa sen suhteen sen ekalla stintillä. Et sen takia tuli sit vähän puskettua tuossa tokalla stintillä enemmän, mutta sitten se vähänkin kun lähti sladittaa ja sutiin, niin saman tien ne meni niinku alta ne renkaat. Joo, sitten se heti kertautuu. Tota, eipä siinä loppuun vielä vapaa sana terveiset perheenjäsenille ja sponsoreille INE. Joo, kiitokset taas tiimikavereille tota, hyvästä coachaamisesta, vähän vaikka ei kerran itse treenaamaankaan. Ja, tota, kiitokset tietysti taas Inertia Sim Racingin yhteistyökumppaneille, eli eurorc.com. Sieltä koodilla Inertia saa vieläkin alennusta verkkokaupasta ja Mega Auto mukana kanssa sponssaamassa. Ja sitten toi imprimo.fi, niin sieltä kanssa jos käy tarraa tilaamassa tai tauluja ja muita, niin sieltä kanssa Inertia-alennuskoodilla saa aika hyvät alet. Kiitoksia Henri Salmeen. Meillä on sitten seuraavana siellä Antti Tuominen näyttää sulle, vai onko Antti paikalla?
Täällä ollaan. No niin, aloitellaan nyt heti kevyemmällä kysymyksellä. Voiko rokkatorstaita pitää ilman pannukakkua? Kyllä voi, mutta tiedätkö mitä kannibaalitaiteilija syö lihapullien kanssa? No kerro. Muusia. Aivan. Joo, jatketaan itse tuohon kilpailuun. Tehdään näin. Eli katsotaas nytte, kunhan saadaan tulostaulukko täältä kunnolla. Eli siellä 16 maalia ja aika paljon olit sinäkin mukana noissa erilaisissa väännöissä. Voitko lyhyesti käydä tuossa läpi, että mitä sen ekan stintin aikana kävi? En edes muista mitä kaikkea siinä. Sen muistan, että linkun perässä ajelin ja se kovasti yritti pitää mua poissa pääsemästä rinnalle, että niin taisi tulla joku pieni 0x:n täppikin perään, että mees nyt siitä. Joo, siellä tuntui varsinkin siinä ekassa vaiheessa olevan tiukkaakin vääntöä, mutta kierrosaikojen perusteella ehkä oli vähän enemmän haasteita tuossa renkaiden keston kanssa, mutta ilmeisesti toi tokastintti meni sitten kuitenkin niiden kanssa paremmin. Se meni joo, että niin toi vähän semmoinen tuo rengas, että jos sen päästään kuumaksi, niin pitäisi melkein pysäköidä vähäksi aikaa ennen kuin ne jäähtyy siitä. Että siinä tokassa sai paremmin rauhassa ajaa ja ne renkaat kesti ihan suhteellisen mukavasti sitten loppuun asti. Joo, otas vielä pieni hetki. Ilmeisesti ei mitään sen kummempaa ollut. Kanada-korneri taisi olla pari kertaa hieman haastava. Haastava ne jarrut siellä, mutta oliko mitään muita sellaisia tiukkoja tilanteita? Noin muutama hieman pitkäksi mennyt jarrutus, mitkä aika yleisiä täällä tuntuu olevan lukuun ottamatta. Joo, sekin oli silleen, että kun jarrubalanssia siirsi eteenpäin, ettei toi vaihtaa alaspäin niin, ettei takarenkaat hytky niin pahasti, niin sitten yhtäkkiä huomasikin, että jarrutusmatkat piteni ja ei jarrumerkeitä enää pysähtynytkään mutkaan asti. Sitten oli pakko vaan peruttaa jarrut takaisin enemmän taakse ja koittaa vaan varoa vaihtamasta liian aikaisin pienemmälle. Joo, eli koitit ilmeisesti sitä aika myöhään vaihtaa, eli ei tulla kovin rajulla moottorijarrutuksella mutkiin sisään, että se perä ei ala pompottamaan. Joo, näin se oli yritettävä ainakin tehdä. Joo. Saako kysyä, minkä verran oli jarrubalanssi kilpailussa? Olikohan mulla... Silloin kun oli tankki täynnä, niin sen sai jonnekin... Mitähän nyt valehtelisin? 5-9 ja sitten jonnekin lähemmäs 6-2 siinä loppua kohti. Eli aika paljon joutui muuttamaan. 3%han pystyy sitä siirtämään suuntaan tai toiseen, eli taidettiin ihan ääripäähän asti mennä. Joo, no mulla oli -3:0, että se on ihan, että mihin sen on alun perin laittanut. Jo vain. Oikeastaan ei muuta kilpailun liittyen tähän hätään tuu itsellä mieleen, joten jätetään loppuun vielä vapaa sana. Eipä tässä. Terveisiä ja kiitos sponsorille meeri.etsy.com. Älkää vaan varsinkaan koodilla Trellet, jolla saa alennusta, niin ostako sieltä mitään, koska tuossa on niin paljon 3D-tulostettavaa jonossa, että mäkin haluan päästä tulostamaan välillä. Kiitos Antti tästäkin. Varmasti nähdään sut se myös seuraavassa kilpailussa. Mitkä on tälle kaudelle Antin tavoitteet? Tavoitteet oli lähinnä, että tullaan nyt kokeilemaan, että miltä toi ovaali tuntuu. Ja välillä pääsee maaliinkin, niin se on ihan jees. Kyllähän se ihan toivottava lopputulos yleensä on. Elikkä seuraavassa kisassa nähdään myöskin Anppa viivalla. Näin olisi tarkoitus. Kiitoksia. Onkohan meillä Kalle palannut jo studioon? Meillä ei taida tässä ollaan. Muita haastateltavia enää olla jonossa. Näin on siis tämän päivän kilpailu saatu pakettiin. Road Americalla kilpailtiin tällä tavalla. Nylander voitti. 2 viikon kuluttuahan käydään sitten Michigan International Speedwaylla 2 maalin ovaalilla. Taas palataan vasemmalle kiertävälle radalle. Sen jälkeen on sitten vuorossa Daytona, Bristolia ja kausi päättyy Las Vegasiin vielä joulukuun puolivälissä. Joo,
ja mitä kilpailuja meillä vielä on tulossa, niin lauantaina ajetaan taas rallycrossia. Siellä on varmasti mielenkiintoinen lähetys tulossa ja toki me toivotaan. Niin, poikkeuksellisesti toi seuraava striimi, niin sen sijaan, että se olisi Yle e-urheilun kanavalla, niin se on tuolla Fisran omalla kanavalla, eli twitch.tv/simracing.fi, tai simracing.fi, ei pistettä väliin. Ja tulee olemaan taas mielenkiintoinen striimi. Meillä on nyt kahdessa edellisessä kilpailussa nähty suomalainen kärjessä, niin yritetään pitää tämä samana. Katsotaan, saataisiko tälle kaudelle joka kilpailuun suomalainen voittaja. Sehän olisi oikein hienoa. Sitten heti perään on Fisun Season 9-sarjan neljäs kisa, eli ajetaan Legendseillä. Ja mikähän meillä mahtaa olla seuraavana ratana, muistaisiko meillä vaikka korvanappiin sieltä toi ohjaaja? Ei taida ohjaa, joka tarkista, muista. Tarkista taas nopeasti tuosta listalta. Niin. Siellähän on tiedetään, eli Kemora seuraavana vuorossa, ja siellä ajetaan Legendsillä. Siellä myöskin erittäin mielenkiintoista skabaa, eli Legendsi autona. Autona vähän sama henkinen kuin tämä NASCAR, ei ole liikaa downforcea, ja mennään kylki edellä. Ja siellähän se näkyy meillä kuvissakin, eli Kemora, ja viimeisenä kisana sitten Pikerniäkin. Erittäin vauhdikas rata sekin, poikkeuksellisesti ainoa rata, joka ei ole Suomessa tuolla kaudella. Ja sitten ensi viikon torstaina nähdään Retro GP ja siellä ajetaan Nordschleife ja Lotus 79. Ja tarkoitus olisi itsekin olla siellä puikoissa, en teitä enää täällä kiusaa studion puolelle. Keskityt muiden kiusaamiseen radalla. Hei, aika paketoida tämä lähetys. Kiitos taas striimitiimille oikein paljon. Kiitos minun puolesta kaikille katsojille ja ei muuta kuin oikein mukavaa torstai-illan jatkoa kaikille. Hei hei! Hei hei!